Ja tervetuloa arvon katselijat ja kuuntelijat jälleen kerran tänne puheenjohtajien mustaan aukkoon. Eli paljon puhetta tyhjästä podcastiin, jossa täällä tapahtuma horisontin reunalla taas kerran tyhjyyteen tuijottaa Antti. Ja Jouko. Ja meillähän on tänään aivan mahtava aihe, nimittäin tullaan puhumaan siitä, että miten väärässä me olimmekaan, kun veikkasimme, että tästä kamalasta Kamala Harriksesta tulisi Yhdysvaltain presidentti. Ja käydään vähän muitakin juttuja läpi, mitä tässä on tulossa poliittisia, aika isoja poliittisia muutoksia ja maailmantilanteen muutoksia tälle keväälle, niin vähän katsotaan, että jos meidän kristallipallo olisi yhtään kirkkaampi tänään, kun se oli syksyllä. Yksi faktan tarkistus vielä viime jaksoon, eli Mahatma Gandhihan kyllä tosiaan salamurhattiin, mutta vasta 78-vuotiaana. Eli tällainen yksityiskohta, kun sitä arvottiin, että oliko näin vai ei siinä viime jaksossa, niin pitihän se käydä tarkistamassa. Toisin kuin valtamedia, niin me tehdään tällaista faktan tarkistusta ja korjataan niitä juttuja. Luottakaa meihin, älkää heihin. Enpä tiedä, kuinka monta kertaa ollaan tehty varsinaista faktan tarkistusta. Me tarkastettiin se yhden heavy-muusikonkin, että Colin syy. Ja joo, tai jotain se oli hyvä faktan tarkastus, mikä on tehty. Joo, siis silloin ehkä, no, mutta nekin taisi jäädä enemmän sinne tokalle kaudelle, että sen jälkeen on vähän ollut vähemmänlaista faktan tarkastus, kunhan vaan höpistää ja niin, annetaan mennä eetteriin. Tärkeintä on, että ei tee elämässä lainkaan virheitä. Pois se meistä. Kyllä. No niin, eli tosiaan me molemmat veikattiin sitä Kamala Harriksen voittoa. Mullehan se oli lähinnä se, että jotenkin oletin, että Yhdysvalloissa on kyllästytty senileihin vanhoihin miehiin. Ja ihan vaan niin kuin by default Kamala ei ole sitä, niin äänestää häntä. Mutta mitähän siinä kävi oli se, että Trump voitti kaikki muut demografiat paitsi valkoihoiset. Tai siis kasvatti suosiota kaikissa muissa demografiassa paitsi valkoihoisissa vuoteen 2020 nähden. Valkoihoisissa se menetti 1% kannatusta, kaikissa muissa se sai 5-10% lisää kannatusta. Joka oli aika niin kuin jännä silleen, että jos puhutaan siitä, että Kamalan piti olla se diversiteettipresidentti, niin ne diversiteettiäänet meni kuitenkin sitä aika pitkälti Trumpille. Johtui varmaan siitä, että Trumpin kaudella keskiverto amerikkalaisen keskiluokkaisen ihmisen ostovoima kasvoi noin 10%, siinä missä Bidenin kaudella se stagnasi ihan totaalisesti. Okei, työllisyyshän siellä parantui huomattavasti siis niin, Bidenin kaudella. On siis tavallaan, no ainakin demokraattikannattajat sanoo toisaalta sitä, että aina republikaanien kaudella ne ajaa talouden mihin sattuu tilanteeseen, että sitten kun tulee demokraattipresidentti, niin sen pitää sitten vaan lähteä korjaamaan tilannetta, mikä taas johtaa sitten seuraavaksi, kun tulee uudelleen republikaani, niin talous onkin nousussa ja sitten taas, että se tavallaan niin kuin se tämä on toisaalta tapahtuu hauska. Aina se niin kuin nousu republikaanien kaudella ja demokraattien kaudella taas niin kuin ei ole nousua. Tämä on hauskaa sinänsä, että se on ehkä 2000-luvulla mennyt näin, koska klassisesti 60-80-luvulla se on just toisinpäin. Et demokraatit tuli ja big spending Democrats pistää rahaa haisemaan, sitten tuli republikaanit ja leikkaa kaikesta. No sitähän just esimerkiksi itse asiassa on varmaan jostain 20-30-luvulta asti ollut näin ainakin. Mutta Trumpihan pisti rahaa ihan vitusta haisee. Joo, ja niin pisti kyllä Obamakin. Se toisaalta niitä presidenttejä yhdisti populismi ja rahan käyttö hyvin voimakkaasti. Mutta Kamalassa oli itse se kans, sehän luotti tosi paljon sit siihen, että naiset äänestäisivät sitä. Joo, ja sitten ehkä siihen, että se semmoinen business as usual kiehtoo ihmisiä enemmän kuin se uuden kokeileminen, mitä Trump oli tuomassa. Koska sehän edusti sitä business as usualia hyvin voimakkaasti sekä ulosanniltaan että toimintatavoiltaan ihan kaikilta osin. Se on vaan, kukaan ei toisaalta halua tavallaan sitä business as usualia. Niin, tai siis siinä on se, että ulkomailla, siis kun mä sanoin silloin, että siis Euroopan kannalta olisi parempi, jos Kamala voittaa. Sen takia, että se Kamalan taustaporukka on valmis
puolustaa Eurooppaa aseellisesti Naton 5 artiklan mukaan ilman mitään kysymyksiä, rahoittamaan Ukrainan sodasta tämmöisiä asioita, mitkä nyt on vaakalaudalla, kun meillä vaihtuu valta. Saatoinko muuten kuuntelee Zelenski? En vielä ole kerinnyt, on tarkoitus. Ja mä kuuntelin sen tuossa. Oliko se nyt Lexissä vai? Joo. Juu. Niin on tarkoitus kuunnella. Joo. Ja noista podcasteista puheen ollen, niin yksi iso, mitä Trumpista, tai mikä niinku Trumpille laitettiin plussaksi, oli nimenomaan se, että se ja sit J.D. Vance molemmat meni Roganiin. Joo. Et niinku, koska Rogan on sellainen, jota nimenomaan kuuntelee tämmöiset niinku, ei niinku puolueettomat tai ne independentit hyvin paljon. Et se ei niinkään vedä niitä hardcore republikaaneja tai hardcore demokraatteja kuuntelijoikseen, vaan se vetää nimenomaan niitä, joilla ei ole sellaista vahvaa affiliaatioa kumpaankaan puolueeseen. Ehkä. Ja sitten se, että niinku Kamala Harris luotti valtamedian, koska valtamediahan rummutti hyvin voimakkaasti Kamala Harrisin puolesta. Mutta se ei suostunut tulee sinne Roganin podcastiin. Siitähän oli sitten jossain vaiheessa Rogan just siitä kävi läpi, että Harrisilla oli ollut jotain ehtoja, että se pitäisi olla niinku suunnilleen, että hän antaa käsikirjoituksia, se on tunnin mittainen ja muuta. Ja sitten kun Rogan oli silleen, että ei käy, että nämä on niinku vapaamuotoisia keskusteluja ja ne kestää niin pitkä kuin ne kestää. Ja. Olikohan se tuossa, kun se Konstantinkin siinä oli siinä, nyt mä kuuntelin senkin, kun se oli siinä Modern Wisdomissa, niin olikohan se siinä, kun ne puhui sitä, että tavallaan, vai jossain muualla kuin... Mä oon siitä parit klipit kattonut. Että jotain niin kuin tyyliin Kamalan kampanjasivuilla, niin niissä kaikissa kuvissa, missä se on niin kuin joidenkin tavallisten kansalaisten kanssa, niin ei ollut yhdessäkään valkoista miestä. että se, niin kuin se juttu on vähän niin kuin se, että no toi kuulostaa liberaalta medialta yleensä ottaen. Tai kun siinä on vähän niin kuin se tavallaan, kun toisaalta niin kuin just varsinkin niin kuin vasemmisto rummuttaa tosi paljon sitä, että niin kuin tämä representation is jotain, mikäköhän se iskuloisi taas siihen nyt onkaan, mutta kuitenkin siis sitä, että, että pitää olla kuvia vaikka yliopiston sivuilla naislääkäreistä tai mustista lääkäreistä tai jotain tällaista, että saadaan niinku se mielikuva, että okei, myös muu kuin valkoinen mies voi olla lääkäri tai tiedemies tai whatever. Jep. Mutta sitten toisen suuntaan taas, niinku, että niinku ihan, että sitä podcastissa pohdiskeltiin, että ei se kuitenkaan ole, itse asiassa se ei ollut kyllä se Kisinin, se oli yksi toinen, muistaakseni vieras, mutta kuitenkin niin, että kuinka niinku, se ei ole tahallista, se ei ole tarkoituksellista ollut, että okei, nyt ei oteta yhtään valkoista miestä näihin kuviin. Ei, vaan se on nimenomaan se että tavallaan ne on fall through the cracks, että ne on niinku jäänyt mutta tavallaan tahattomasti välistä, kun on huolehdittu niistä kaikista muista ensin. No vähän niin kuin joo, mutta sitten kuinka niinku, sitten siinä tulee se just, että välittyy hyvin vahvasti, että okei, no valkoiset miehet, ne ei kiinnosta meitä ollenkaan. Jep. Niiden asiat ja me emme haluta niiden ääniä. Juu, kyllä. Ja kuinka niinku, no todella iso virhe. On se kuitenkin Jenkeissä niinku... Se on todennäköisesti aktiivinen äänestysdemografia itse asiassa. Tai no, oli aktiivinen tai ei, mutta se on kuitenkin erittäin iso. On, tietenkin. Se on yli 4% koko Jenkkilän väestöstä. Niin. No tuosta on isoja seuraamuksia. Mä voin tähän vielä tuohon vaan tämmöinen huvittavuus kohta Suomesta. Mulle tulee Tech-lehti. Varmaan sullekin tulee, kun ollaan Tekniikan Akatemian jäseniä. Niin Tech-lehden kannessa vaan mua nauratti, kun mä aina katson sen kannen, en mä muista milloin mä olisin viimeksi. Kyllä jonkun artikkelin mä sieltä luin nyt ihan yksittäisestä lehdestä, kun se oli mielenkiintoinen, enkä enää muistaisi mikä se oli. Mutta tässä yhdessä lehden kannessa vaan oli se, että siinä oli niinku kolumni, jossa oli 2 naiskirjoittajaa, menestyvän miehen myytin murtaminen tai jotain tämmöistä. Sitten kansikuvajuttuna siinä on
semmoinen labratakkinen keski-ikäinen valkoinen mies, joka on tehnyt jonkun ison tieteellisen läpimurron, josta on se koko niin kuin, menestyvä mies, on se niin kuin, koko kansikuvan juttu, ja sitten se on menestyvä myytin murteet. Musta vaan niin kuin, nauratti se, niin kuin, että silleen jujuu. Ja kun me halutaan siis, pohjimmiltaanhan sille ei ole mitään väliä, mistä ne niin kuin meidän läpimurtotarinat, sankaritarinat, esimerkit tulee. Ei niiden tarvitse olla valkoisia miehiä, ne on vaan niin kuin historiallisesti ollut hyvin pitkälti valkoisia miehiä. Se on vähän niin kuin jännää, ja musta on... No kun se menee taas siihen tavallaan, siis se just se, että jos on eri pituisia ihmisiä, niin pitkiltä pitää leikata jalat pois tyyliin. Niin, siis tasapäistäminen. Niin, ei tasa-arvostaminen. Niin. Kun se on niin vimmattu se semmoinen kiima saada niin kuin nämä niin sanotut representaatiot sun muut niin kuin, nyt. Ne pitää olla nyt. Niin, ja sitten jos mennään tästä muutama 100 metriä tonne kurviin päin, siinä on Piritori ja sitten siinä on se, onko se Katrivalan puisto. Niin Katrivalan puisto, eli mikä se on? Nistipuisto, niin, piikkipuisto. Nistipuisto, joku tämmöinen neulapuisto. Neulapuisto, joo. Niin siellä voidaan mennä katsoa valkoihoisia miehiä ja voidaan katsoa, että kuinka etuoikeutettuja ne on, kun ne siellä lojuu. No siis, parhaimmillaan niin kuin kuolla poskella piikki hihassa ja tajuppoissa. No siis siinä Katrivalan puistossa, kun siitä erehdyin kävelemään läpi, niin siinä mä näin, kun piikittivät. Niin kuin ihan... tykittää ihan päivävalossa siellä. Joo, se oli just jotain 4 aikaa. Ja valkoihoinen kesällä. Mies, eikö ollutkin? Taisi olla. Muistaakseni se oli vähän niin kuin semmoinen, olisiko ollut 4-5 henkilön porukka, jos olisi ehkä yksi nainen ollut. Joo, suurin osa niistä on valkoihoisia miehiä. No, suurin osa suomalaisista on valkoihoisia. Toki valkoihoisia, mutta siis miehet päätyy nisteiksi just tyyliin 4-5 kertaa useammin kuin naiset. Mutta se on vain yksi lieveilmiö siitä näköalattomuudesta, ja se just niin kuin mitä Jordan Peterson sanoi, että jos miehille sanotaan, että teidän työ ei ole minkään arvosta, me ei arvosteta sitä, niin miehet on sitten silleen, no jos tämä pelisäännöt on tämmöistä, mä en pelaa tätä peliä. Ja mä mieluummin pelaan sitten tietokonetta ja polton pilveä tai juon kaljaa. Ja mä ymmärrän sen mentaliteetin ihan hyvin 4,5 vuoden työttömyyden itse käyneenä läpi. Koska ei siinä vaiheessa, jos sä teet kovasti töitä ja kukaan ei arvosta sitä, niin ei sua kiinnosta tehdä töitä. Että kaikki on silleen, että kun sulla on toi privilegio, niin sen takia sä oot. Niin, että... Oot niin kuin sun töissäsi ja sen takia sä pärjäät ja muuta. Tämä meidän yhteiskunta kuitenkin rakentuu hyvin pitkälti sen varaan, että niinku, no se on sellainen, miten se nyt sanoisi, no peli. No, siinä on vähän semmoista myyttiäkin, mutta että kuitenkin siis se pelin sääntönä on siis, tai niinku, miten se opetetaan ihmisille on, että teet työtä ja menesty ja sit sä saat niinku, mitä haluat, kaipaat ja niin poispäin. Joo, ja saat niin siis onnellisen elämän ja perheen ja kaikkea. Niin se just, että asiat järjestyy sulle, kun sä hoidat oman leiviskäs. Mutta sitten niinku, kun tuossa ollaan menty vähän siihen, että no sehän tulee hyvin vasemmistossa sellainen, että sä et ansaitse yhtään mitään, sä et ole oikeutettu yhtään mihinkään tavallaan, että se sellainen, että okei, sä oot niinku yhteiskunnassa pelissä mukana, niin se ei tarkoita sitä, että sä olisi niinku ansaitsisi mitään niinku muuta kuin tyyliin hyvää mieltä tai rahapalkkioon. Toihan nyt on enemmän musta kapitalistinen ajatus. Et nimenomaan se, että siis jos teet työtä, jonka tulokset ei kiinnosta ketään, niin kuin good luck. Ei, kun se ei ole taas siis se, että etteikö se, mutta kun siis
mitä sä haet niinku takaa? Nyt mä haen siis sitä, että kun on aikaisemmin ollut tavallaan se, että kunhan sä oot osa yhteiskuntaa, teet töitä, niin sillä saat tiettyä arvostusta osaksesi. Niin, siis töissä oleminen itsessään on statussymboli. Niin. Kyllä. Tai silleen, no siis se on ainakin boomereiden, mutta ehkä myös vielä Gen X:nkin kohdalla se vielä on noin. Mutta sitten Gen Y ja etenkin milleniaalit eli Zetat. Ei milleniaalit ole Zetaa. Onko se vielä erikseen? Ei, kun milleniaalit on siinä välissä. Eikö milleniaalit on niitä Ytä? Niin. Kyllä. Eli, ja sitten Zetat. Niin niillä on jo sit vähemmän koska siellä sitten ruvetaan arvostaa enemmän niinku just representaatioa, sitä, että sä oot sosiaalisessa mediassa, siis status tulee Instagram-profiilin hyvyydestä ja tämmöisistä asioista. Mutta että ja myös siitä, että niinku, onko sulla vaikka rahaa. Se on ihan sama, mistä sä sen rahan teet ja näin. Että sä teet niin sanotusti rehellistä työtä ei itsessään olekaan enää niinku itseisarvoisesti positiivinen asia. Toisin kuin se oli just meidän vanhemmille eli boomereille ja meille eli Gen X:lle vielä aika pitkälti näin. Meidän kohdalla se rupesi murtuu, mutta Mutta että toikin on vaan tavallaan kuitenkin sitten vaan yksi osa tavallaan koko palapeliä, missä niinku, kun on semmoista tiettyä, miten se nyt sanoiskaan, no vähän niin kuin, kun se tulee esimerkiksi kaiken tämän ilmastonmuutossysteemin myötä, että tavallaan niin kuin tulevaisuus on synkkä. Niin, no se vielä siihen päälle, että maalataan doom and gloomia tosiaan niin kuin, mä en sano täysin perättömästi, mä sanon osittain perättömästi, näin niin kuin kestävän kehityksen ammattilaisena. Mutta sano itse asiassa tämä, mitä mä oon joskus kanssa miettinyt, että toisaalta mä en ole varma, että kuinka uusi ongelma tämä sinänsä tavallaan on, koska aikaisemmin historiassa nämä ylimääräiset nuoret miehet on saatu hoidettua pois niin kuin nurkista sodan avulla. Niin, eikä pelkästään nyt sodan avulla, mutta niinku, Suomen työttömyysaste 80-luvulla oli 1,5%. Niille löytyi kaikenlaista puhdetyötä kyllä. Siis, ja silloin tietysti julkishallinto työllisti suurimman osan suomalaisia kuin nykypäivänä. Mutta että niinku, koska myös tai siis työvoimahallinnolla oli lakisääteinen velvoite löytää kaikille töitä. No se on tietysti täysin mahdotonta ihan joka ikiselle löytää töitä. Sen takia se oli se rakenteellinen 1,5% työttömyys täällä. Mutta kaikki muut oli vähintäänkin, joko ne oli sitten jossain koulutuksessa, tai sitten ne oli jossain työssä tai työssä oppimisessa, tai niin kuin kaikki joka tapauksessa sijoitettiin johonkin. Ja tämähän purettiin vasta sitten Ysärin laman aikaa. Tässä on just monta tekijää toisaalta, niin kuin globalismi vaikuttaa tuohon noin. Että no esimerkiksi se, että 80-luvulla Suomessa tehtiin mikromikkotietokoneita. Ja yleensäkin oli valmistavaa teollista, joilla kännyköitä valmistettiin Suomessa. Joo, mutta että yleensäkin kaikki niin kuin elintason nousu se, että kai, ja siis se, että me niinku noi on middle value added niinku keskitasoisesti arvoa lisääviä työtehtäviä valmistuva teollisuus. Ne suunnitteluteollisuuden muun ne korkeasti arvoa lisäävät innovaatiopohjaisemmat, niin ne tulee totta kai silloin, kun niin kuin talous kehittyy, niin olemaan ne veturit. Sama on käynyt Yhdysvalloissa, sama on käynyt Ranskassa. Saksassa ei niin paljon, koska Saksassa on niin iso väestö, että niillä on ollut mahdollisuus tehdä sen suunnittelun lisäksi myös paljon valmistavaa teollisuutta. Mutta just sitten se, että tavallaan niin kuin nämä tämmöiset low skill töiden vähentyminen. Niin, no ne on vedetty minimiin tietysti, koska sitä lisäarvon tuottoa halutaan mahdollisimman paljon. Niin, tai täysin looginen. Niin, tai se niin kuin, että okei, tehdä tuollainen vaikka 15 € tunti Suomessa vastaan se, että se on Kiinassa euron tunti. Niin, kyllä. Ja. No se on se toinen, kun Kiina just 80-luvulla vapautui. Ja se oli niinku, käytännössä sekin oli demokraattisessa Carter presidenttinä, joka avasi ekan suurlähetystön Pekingiin. Mutta että kaikki niinku tämmönen... Sitä ennenhän Kiinan suurlähetystö hän sijaitsi Taipeissa.
tai nyt kaikki, mutta hyvin iso osa niin kuin tämmöistä valmistavasta teollisuudesta on kuitenkin siirtynyt sitten just tuonne halpatyömaihin. Se vaikuttaa myös miehiin että naisiin. Mutta niin, ja niin siis sitten siinä iso osa on globalisaatiolla siinä, että me voidaan tehdä semmoisia monimutkaisia arvoketjuja, jossa on kymmeniä tuotantoketjuja tai satoja tuotantoketjuja, jossa voidaan kuljettaa konteissa tavaraa merten yli paikasta toiseen. Se, että sulla voi olla tyyliin litiumi, joka louhitaan Chilessä ja jalostetaan Alabamassa ja jatkojalostetaan Britanniassa ja sitten viedään, itse asiassa käy ensin Kiinassa puhdistamassa ja sitten se viedään jalostettavaksi Alabamaan ja sen jälkeen se jatkojalostetaan Britanniassa, se menee takaisin Kiinaan, mistä tämä patteri, tämä on mahdollista nykypäivänä. Että kaikkea ei tarvitse tehdä niinku yhtenä tuotantoketjuna yhdessä maassa, koska meillä on niin halpaa laivata. Niin, mutta sitten se vaan tarkoittaa sitä, että se tavallaan halpatyövoiman tai se low skilled kysyntä taas on isompaa sitten, tai se on niinku globaalisti kysytympään, mutta sitten ei ole taas, toisaalta kun sitten jos sä oot high skill, eikä sä oot niinku joku siellä tuotettu niin kuin loppupuolella, niin ensinnäkin se vaatii, että sä oot kouluttautuneempi, ja se toisaalta tekee susta kansainvälisemmän, kun taas sitten nämä low skillinen on taas, että sä et ole kouluttautunut, ja sä et välttämättä osaa edes englantia sitten toisena kielenä. Niin sä oot paljon enemmän niin kuin sinne sun kotimaahan sidottu siihen paikkaan, missä esimerkiksi kieltä pystyt puhumaan ja ymmärtämään. Niin. Ja just tuossa on se, tässä tulee se Yhdysvaltojen H1B-viisumi, niin sanottu Nero-viisumi, eli se, jolla esimerkiksi Elon Musk on aikanaan tullut Yhdysvaltoihin. Siis jos niin kuin vaan oot oikeasti fiksu ja innovatiivinen, niin Yhdysvallat imuroi sut kyllä ihan mielellään. Ja tämä on niinku se, että mä en vieläkään ymmärrä, että minkä takia Euroopassa ei ole tällaista viisumijärjestelmää tai edes Suomessa. Minkä ihmeen takia me ei ole jo niinku pistä sitä pystyyn. Meillä on huutava työvoimapula tietyissä niinku korkeateknologia-aloissa. Minkä ihmeen takia meillä ei ole Sitten meillä on näitä niinku matala palkka-ala porukkaa kyllä lappaa sisään. No niitäkin tarvitaan, mutta ja siis paljon sosiaaliturvalla elävää. Jenkeistä on helpompi just, koska se sosiaaliturvaa siellä ei ole. Niin, no on siellä nykyisin jonkinlainen sosiaaliturva. Verrattuna niin kuin Eurooppaan tai Suomeen, niin ei ole mitään niin kuin, siis siellä on. Ja siellä ei ole sitä, siellä on se just perinteisesti ollut se periaate, että kaikilla on mahdollisuus siihen niin kuin onnellisuuden tavoitteluun. Mutta se ei ole taattu, että kaikki on onnellisia. Missä taas Euroopassa on jo niin kuin aikoja sitten lähdetty siitä, että sulle taataan tietty minimi elintaso, jos satut olemaan täällä. Ja se tietysti on kaunis periaate, että ihmisiä kohdellaan tasa-arvoisena. Mutta kyllähän se nyt näkee, miten isoihin ongelmiin se on käytännön elämässä johtanut. Se toimi tosiaan niin pitkään, kun meillä oli vähäinen maahanmuutto ja näin niinku vähäinen maahanmuutto ja talous siinä kunnossa, että tai talouskasvua siis käytännössä. Niin, jatkuva talouskasvu siis toisen maailmansodan jälkeen käytännössä, jep. Ja kyllähän niinku siis Ysärin lamas nähtiin, että mihin se johtaa, jos sitä talouskasvu ei ole. 14% työttömyys ja mä en tiedä, onko Suomessa tehty koskaan niin paljon itsemurhia kuin vuonna 1992 vieläkään. Se oli se vuosi, se synkin vuosi. Se on niinku, siis joo, ja se on sellainen, mikä siis haittaa Suomen taloutta vielä tänäkin päivänä. Ysärin lamasta ei vieläkään, niinku, me ei ole otettu kiinni sitä, mikä siinä hävittiin. Niin. Nousu on ollut suunnilleen yhtä kovaa kuin ennen sitä, mutta sitten yleensäkin 2008, sehän vaikutti Suomeen ja muuhunkin mutta paljon Eurooppaan. vähemmän kuin Ysärin lama Suomeen. Joo, mutta se on ollut sellainen mikä on niinku. Sen niinku merkittävin juttu Euroopassa oli se, että käytännössä täällä tehtiin bailoutteja sillä, että varmennettuja talletuksia käytettiin bailoutteihin, joka vei eurolta niinku maton alta tavallaan. Et siis se, että euro kilpaili vielä sitä ennen dollarin kanssa hyvin voimakkaasti siitä, että se on hyvä reservivaluutta, mutta sen jälkeen se ei enää ollut sitä
sitä, koska ei voida luottaa siihen, että tiukassa tilanteessa Eurooppa takaisi ne sun talletukset ja sijoitukset. Niin se vei niinku rahajärjestelmä. Se on niinku, no se oli humanitaarisesti siinä mielessä hieno asia tietyllä tavalla, että sit esimerkiksi Kreikan talous pelastui ja siellä niinku, todennäköisesti olisi ollut kodittomia ja niinku isot sosiaaliset ongelmat, jos sitä ei olisi niinku, pelastettu käytännössä niinku, sijoittajien rahoilla jossain määrin. Mutta se teki sitten tosiaan sen, että euroon ei enää luoteta valuuttana yhtä paljon kuin sitä luotettiin ennen sitä. Mutta nämä on tällaisia makrotaloudellisia ilmiöitä, mutta siis kun mennään siihen, että mihin se johtaa, sitä mitä nämä ehkä, mä en tiedä, tästä tulee just se, mistä puhuttiin viimekin kerralla, että niinku, kun mä vaan näen, että jossain määrin esimerkiksi semmoinen ideologia, mikä näillä tämmöisillä feministeillä tai postmodernilla vasemmistolaisilla on, että niinku, eriarvotetaan ihmisiä, niin se on sitä niinku semmoista pimeyden possessiota. Se on sellaista niinku, se on sitä pahuutta, joka possessoi niitä ideologisesti. Jotkuthan puhuu siitä niinku mielenviruksena. Miten sä haluat se ilmaista? Mulle se helpoimmin näyttäytyy vaan sen kautta, että niinku pahuus vaikuttaa maailmassa niissä ihmisissä. Mä en varmaan ihan mitä sen viittaa tuolla, kyllähän kaikki eriarvottaa siis ihmisiä. Ei, mutta tämä just, että kun se on rakenteellista eriarvottamista, eli se, että niinku valkoisia miehiä eritoten nimenomaan lyödään. Ja niinku, mikä siinä on tavoitteena, että niinku, ja ei pelkästään valkoisia, myös muita miehiä. Se miehiä yleensä ottaen lyödään, sanotaan se näin suoraan. Mutta valkoisia eritoten täällä niin kuin meillä päin. Se on niin, nyt, että jos ajattelee feminismi, niin sehän on naiskeskeinen ideologia. No kyllä. Niin se ei ole yhtään ihme, että feministit niin kuin pyrkivät lyömään miehiä alas. Mutta se ongelma on se, että se feminismi on liian valta. Kato, se pointti on ideologia. Siinä, että se on vanha klassinen feminismi yritti parantaa naisten asemaa. Moderni feminismi yrittää huonontaa miesten asemaa. Siinä on se ero. Siinä on se niinku ihan hemmetin iso ero. Et siinä vaiheessa, kun se on sitä, että yritetään tasa-arvostaa asioita, vaikka niinku mahdollistamalla naisille samat oikeudet kuin miehille, niin pitkään yes. Mutta sitten kun ruvetaan kallistaa sitä pelikenttää niin, että miehillä on heikommat oikeudet ja vaikeampaa kuin naisilla, niin sitten se on sitä pahuutta. Ja niinku se, mihin se johtaa, se mihin se on johtanut tilastollisesti, on lisääntyvä määrä valkoihoisten miesten syrjäytymistä, huumeaddiktioita, lääkeaddiktioita, itsemurhia. Nämä kaikki tilastot on ihan niinku, nämä on nähtävissä. Masennukset, ahdistukset, erilaiset muut tämmöiset niinku mielialahäiriöt ja tämän tyyppiset kasvaa tietyissä demografioissa. Ja se on jännää, että ne kasvaa vielä voimakkaammin nuorissa naisissa, kun ne kasvaa itse asiassa miehissä näiden politiikkojen seurauksena. Tosin siihen vaikuttaa tosi paljon sosiaalinen media, joka nimenomaan taas... Siis sosiaalinen mediahan on ihan myrkkyy nimenomaan nuorille naisille. Koska se on niin voimakkaasti sellainen... Naiset pelaa statuspeliä keskenään. Ja se on niin voimakkaasti sellainen, että kun sulla on mittari käytännössä seuraajamäärä, jolla sä voit vaan niinku suoraan katsoa jonkun statuksen, niin se on tehnyt sitä, että nämä niinku, siis teinityttöjen hierarkiat menee aivan suoraan sen perusteella, että kellä on missäkin eniten seuraajia katselukertoja. Ja jos joku pääsee viraaliksi, niin se on ihan niinku kuningatar samassa. Tuossa just siinä Modern Wisdomissa, niin siinä oli, itse asiassa satun kuuntelemaan useammankin, siinä oli, Mary Harrington oli tällainen feministi. Mä en muista, puhuuko se vai itse asiassa joku toinen, itse asiassa taisi olla joku toinen, kuka puhui, niin kuin, että kenen kanssa ne puhuu tavallaan niin kuin naisten niin kuin hierarkioista, tai miten niin kuin naiset kilpailee keskenään. Koska sitten naisten kilpailu on sellaista vaivihkaista, ja sitten siihen kuuluu se semmoinen tasa-arvon niin kuin, tämmöisen fasadin ylläpito. Elikkä sitä ei niin kuin tule
ilmaista tai tulee niin kuin tiedostaa, että toinen on, tai että koko hierarkiaa on, vaan että niin, naisten kyllä. keskuudessa kaikki ovat tasa-arvoisia. Kaikki on siskoja keskenään. Niin, ja kukaan ei saa niin kuin nostaa sieltä niin kuin ketään muuta ylemmäs. Mutta sitten just laikit ja tilaajamäärät, ne tekee sen hierarkian niin kuin ja se on siinä. Se rikkoo tämän naisten niin kuin tasa-arvon niin kuin illuusion. Joo, ja Jonathan Haidt on tehnyt tästä tutkimusta. Joo. Ja sen uusin kirjahan käsittelee tätä aihetta. Mutta myös sitten, se just, että kun meillä on siis se tilanne tosiaan, että niinku miehet on valmiiksi, tai pojat on valmiiksi koulussa niinku heikommassa asemassa kuin tytöt, koska luokkahuoneet on suunniteltu semmoisiksi ympäristössä, että tytöt pärjää paremmin kuin pojat. Tämä on ihan täysin kiistaton tosiasia. Ja sitten niin kuin meidän muukin akateeminen maailma, siis kun se kaikki perustuu siihen, niin kuin Faija sanoo, perseen kestävyyteen, eli se, että miten paljon sä pystyt oikeasti vaan niin kuin pysymään. Niin kuin, ja siis se on täysin naurettavaa tietysti, että se on näin niin kuin voimakkaasti ulko-opetteluun perustuva järjestelmä, koska eihän se testaa älykkyyttä, se testaa muistia. Ulkomuistia. No se riippuu vähän tietenkin. Nykyisin se on jossain määrin muuttunut, kun on ruvennut tulemaan sitä, että saat pitää materiaaleja mukana tai on kotitenttejä, missä sulla on kaikki käytössä. Että sitten se menee siihen, että sun pitää osaa jalostaa informaatiota. Tai että tehtävät vaikka jossain matematiikan tai fysiikan kokeessa on niin kuin soveltavia enemmän kuin että oikein ratkaisi tämä kaava. Niin, ja siis se, että etenkin yliopistomatikassahan ne on matemaattisia ongelmanratkaisutehtäviä. Siis se on puhtaasti niin kuin se, että todista, miksi tämä on näin. Niin, tai se, että okei, on tällainen ongelma, niin ratkaisi tämä ongelma. Toi on enemmän teknisen korkeakoulun matematiikassa noin. Joo. Yliopistomatematiikassa on enemmän se todista, että tämä kaava pätee. Okei. Koska se on puhdasta matikkaa, eikä soveltavaa matikkaa. Siinä on kaksi mutta että jos ajatellaan myös fysiikkaa, koska fysiikassa on se, että okei, auto ajaa bla bla bla. Niin, nämä on sitten joo. Mutta siitä, mikä se onkaan se, niin sä osaat siitä kuvauksesta nähdä, muodostaa matemaattisen ongelman. Minkälainen matematiikan ongelma, mikä siitä muodostetaan, ja sitten sä osaat sen ratkaista. Kyllä. Ja sitten on näitä geometrisia kanssa, että laske jotain leikkauspinta-aloja kolmeulotteisille kappaleille ja tällaisia, niin, tai siis leikkaustilavuuksia kolmeulotteisille kappaleille ja tällaisia. Ne on sitten tietysti oma monimutkaisuutensa, mutta ei mennä siis... Mä sanon äkkiä tämän, mulle tuli mieleen, kun meillä oli lukiossa, muista olisiko se toka vai kolmannen lukioluokalla, niin se oli joku sellainen, että se opettaja antoi niinku useamman niinku semmoisen, että olisiko meillä kuukausi aikaa niinku ratkaista niistä, valita, olisiko 10 tehtävää ja valita ja ratkaista niistä vähintään 2 tai jotain tällaista näin. Ja ne oli aika hankalia siis sillä. En mäkään siinä loppujen lopuksi. Mä olin itse asiassa ainoa, kuka niistä meidän luokalla teki niistä yhtäkään. Just. Ja mä tein yhden. Ja sitten se oli vielä silleen, mä en tiedä minkä takia mä olin sen missannut, mutta mulla meni joku ehkä 3-4 konseptisivua, kun mä sitä kaavaa ratkaisin. Joo. Se oli ihan niinku... Sitä se varmaan pitkässä fysiikassa just oli. Pitkä matikka. Niin, pitkä matikka, mutta, joo. Se juttu oli sitten se, että mun piti useampaa kertaa vielä kuvittaa niin kuin liitutaulu, kun mä sitä niin piirsin sitten, kun opettaja pisti mun kirjoittamaan sen sinne tauluun. Mutta sitten se oli sellainen, joo, okei, tämä nyt on oikein, mutta että sen olisi voinut tehdä näinkin, että sitten se kirjoitti niin kuin semmoisen tälleen näin, kun mä olin käyttänyt pistetuloa, mutta se ristitulolla se olisi saanut, mä olin missannut koko ristitulon, onko meillä ollut silloin sillä tunnilla poistaa jotain tällaista, niin mä en tiennytkään, että sellainen on olemassa, niin se just se, mikä mulla meni 3-4 konseptisivuun, se tiivistyi niin kuin puoleen. Niin, aivan. Joo, toi on, muistan ohjelmoinnin perusteista tehtävä, minkä pystyi tekemään iteraatiolla tai rekursiolla, ja sitten kun just muun muassa mä olin niitä, jotka sitä iteraatiolla väänsi, ja siitä tuli ihan hirveän pitkä ratkaisu, ja sitten niinku
kun opettaja just kysyi, että ketkä tämän on ratkaissut, ja sitten no, ketkä tämän on ratkaissut rekurssilla, sitten muutama käsi enää nousee, ja sitten tuopa näyttämään, sitten on joku 7 riviä koodia, ja se on siinä, ja tosi kaunis, ja elegantti ratkaisu, iteraatiolla hirveä määrä erilaisia kokeiluja, ja Tuosta tuli mieleen, joku liikkasi tällä viikolla firman Slackissa tämmöisen shakki regeksillä. Just. Eli regular expressionilla. Niin sitten siellä oli se tyyppi avannut sitä, niin se, kuinka monta riviä koodia se oli? Oli just yli joku 7-8 riviä. Just. Python koodia. Joo. Ja loput oli vaan sitten niinku tekstitiedosto, missä on ne regeksit tyyliin. Että miten se niinku, mutta siis siinä pystyy pelaamaan siis silleen, että oikein se lainat, että vaikka, miten se shakkilauta nyt meneekään? Onko se, no kuitenkin, että sä sanot, että mikä nappula, vaikka A2, B2, vai miten se nyt olisikaan. Niin, sitten se siirtää. Sitten se siirtää sen, ja sitten se lähtee niinku rakentamaan sitä tietokoneen. Niinku se kestää kauan sen vuorot, koska se tietenkin, kun se selaa niinku se pieni määrä koodia seuraa niinku sitä älyttömästi sitä regeksiä, ja sitten se saa niinku. Niin. No mut joo, tää on näistä ongelmista, mutta siis tosiaan se, että suurin osa tästä tavallaan akateemista muusta suoriutumista ei ole rakennettu miehiä varten. Tai voisi sanoa, että kun sitä ei ole sinänsä rakennettu ketään varten, mutta joo, sitten on vaan niinku, se toimii paremmin. Niin, mutta naisten niinku biologia tai kun naisten esteet on poistettu, niin nyt on vasta alettu havaitsemaan, että heitä sopiikin naisille paljon paremmin kuin niinku pojille. Tai tytöille sopii paremmin kuin pojille. Ja siis kun se on tehnyt sit sen, että ja tähän mukaan Internet Data, niin kuin puhuttiin jossain aikaisemmassa jaksossa tällä kaudella mun mielestä jo, että just se mistä mä sanoin, että kun se on se noin 20% miehistä, jotka deittailee 8% naisista nuorissa. Ja sitten se on se 30% nuorista miehistä, jotka ei ole vuoteen harrastanut seksiä kertaakaan. Meillä on 30 neitsyitä. Tämä on ihan, siis ei tämmöistä ollut käytännössä, no oli jonkin verran, mutta se oli marginaali-ilmiö joskus aikanaan. 40-Year-Old Virgin-elokuva. Oletko koskaan nähnyt? En ole nähnyt. Tämä on kyllä jo 20 vuotta vanha suurin piirtein. Varmaan joo. Siihen aikaan se oli tavatonta. Nyt no on se vieläkin tavatonta. En tiedä tavatonta, mutta harvinaisempaa joo. Että siis, no siis sehän on niinku, tässä on paljon tutkimusta, että yleensäkin nuoret harrastaa vähemmän seksiä ja ovat vähemmän tyytyväisiä seksielämäänsä ja näin poispäin. Siihen on monia tekijöitä, mutta että niin, tai siis kun musta tuntuu, että se on enemmän niin, että se on, no voi olla, että se seksielämän määrä on vähentynyt sen takia, että on muitakin virikkeitä. On niin enemmän. Paljon kaikkia muita virikkeitä. Mutta että niinku, musta tuntuu, että sit meillä on se tietty porukka, joka harrastaa huomattavia määriä seksiä, ja sitten meillä on se aika iso joukko, joka harrastaa hyvin vähän. Siltä se niinku näyttäytyy mulle. Mutta anyway, siis se, että ei pelkästään seksi, mutta siis myös niinku pariutumismahdollisuudet yleensä. Että jos naiset ei ole valmiita sitoutua, kun ne on kerran päässyt deittailemaan sitä jotain alfaa, niin sitten se niinku tavallinen mies ei enää kelpaa. Tuossa on vähän niin kuin se, mikä vaikuttaa, on myös se, että tavallaan, koska naiset ei tavallaan samalla tavalla tarvitse miestä kuin vaikka 50 vuotta sitten. Joo, tai sanotaan ainakin 50 vuotta sitten. Ei se 20 vuotta sitten vielä. Tai silloin, mä sanoin 50 vuotta. Ai sä sanoit 50, mä kuulin 20, okei. Niin. Joo, se 50 vuotta sitten oli ihan, joo. Ja yleensä ottaen 50 vuotta sitten pariutumista, niin kuin sanoin, itse asiassa siitä on tarkalleen nyt 50 vuotta, kun sinkkuvero poistettiin. Se oli 75. Et niin kuin, jos et ollut 24-vuotiaisen mennessä mennyt naimisiin, niin siihen vaiheessa sulla oli ongelmia, niin se pisti sekä miehet että naiset kyllä niin aika nopeasti hakemaan sen pariutumisen siinä niin kuin nuorena. Oli se taloudellinen insentiivi pariutui, ja sitten myöskin, niin kuin, että avioero ei ollut läheskään yhtä niin kuin sille huonommassa taloudellisessa asemassa olevalle osapuolelle, joka yleensä on nainen, niin se ei ollut niin taloudellisesti tuottava kuin se on nykypäivänä.
joten avioerojakaan ei tullut sit läheskään niin paljon. Mutta nämä kaikki niinku seikat, kun niinku lasketaan yhteen, niin se tekee siis sen, että totta kai siitä tulee sellaisia lieveilmiöitä niin kuin Red Pill ja Incel ja MGTOW. Ne on täysin luonnollisia niin kuin ilmiöitä sille. Ja se, että ihan suoraan sanottuna, jos sä oot rikas mies, jolla ei ole sosiaalisia taitoja, ja sulla on 2 vaihtoehtoa, joko sä lähet, niin kuin käytännössä otat gold diggerin, joka näyttelee, että se ei ole gold diggeri, tai siis teekö silleen jonkun naisen, joka selkeästi on sun kanssa rahan takia, mutta sanoo, että ei, kyllä mä tykkään susta oikeasti. Tai sit sä otat rehellisesti sen sugar babyn, ja oot sille se sugar daddy. Ja sit sä tiedät, että kun sä sanot, että sun pitää tulla näissä vaatteissa tähän aikaan tonne, kun mä tuun töistä, ja me tavataan siellä, niin se on siellä odottamassa. Ei hyppiä niiden niinku dating-huppien läpi, jos sulla on miljoonia rahaa. Niin mä ymmärrän, että monet miehet mielellään ottaa sen, koska ei ne jaksa sitä bullshittia. Joo, tai kun no, mä en muista, onko mä maininnut sulle tämmönen kuin James Sexton. Se on nykiläinen asianajaja, siis avioero-asianajaja. Joo, ainakin jostain avioero-asianajasta sä oot puhunut. No, jos mä oon puhunut jostain, niin sit se on kyllä se. Niin se on ollut siis monessa podcastissa vieraana. Se jutut on toisaalta aika samoja, ja se jos sanoo, että sen takia se ei toisaalta niin kuin, halua mennä kovinkaan monen podcastiin vieraaksi, koska silloin se tietää, että se sanoo tavallaan aina samat asiat. Samat jutut. Joo. Mutta kuitenkin niin, se just puhuu sitä, että jos, tai se, että mitä me mielletään niin kuin avioliitoksi, tai että minkälaiset ihmisten, mitkä avioliiton lähtökohdat on, niin se on sitä niin kuin semmoisessa julkisessa niin kuin, tai tässä meidän, no sanotaan vaikka Overtonin ikkunassa, niin se on aika kapea, eikä se pitäisi olla se romanttinen rakkausavioliitto, mutta sitten se taas on toisaalta sitä, että okei, eli jos mies tuo rahaa ja vaurautta ja turvallisuutta ja haluaa naiselta kauneutta taas. Niin, ja fertiliteettiä. Niin. Ne lapset on aika tärkeä osa jokaiselle miehelle. Ja se, että tämä on se meidän järjestely. Niin, ja siis just nimenomaan se, että se mies maksaa sen kodin, minkä nainen tekee sille. Vähän niin kuin näin. Jotakuinkin noin. Ja niin kuin melkeinpä, että se nainen tekee sen perhekin. Totta kai toi diili ei sovi kaikille, ja se on täysin ymmärrettävää, että se ei sovi kaikille, ja se ei sovi kaikille pariskunnille. Missään nimessä kaikki miehet ja kaikki naiset ei sitä halua, mutta mä veikkaan, että jos me katsotaan niin kuin normaalia jakaumaa, niin pääosa miestä ja pääosa naista on ihan tyytyväisiä tuohon diiliin. Että niin kuin mies on se, joka sitten kuitenkin niin kuin on se pääasiallinen tulohankkija, niin sanotusti. Ja nainen on se pääasiallinen niin kuin perheen ylläpitäjä. Tai se semmoinen. Joo, tai kun se esimerkiksi käyttää tällaista muistaakseni esimerkkiä, että on just joku vanhempi mies, joka on niin kuin varakas. Ja sitten on joku köyhempi opiskelija nainen, kuka on vaikka lahjakas taiteilija. Niin että se diili vähän, minkä ne tavallaan tietysti mielessä tekee, että okei, sä naisena tuot sitä kauneutta, nuorekkuutta ja tällaista näin tähän näin. Ja mä taas miehenä tuon sitä varallisuutta, tai varakkana miehenä tuon sitä varallisuutta, että sä pystyt lähteä tavallaan toteuttamaan näitä sun unelmia sen taiteen suhteen tai tällaista näin. Että sun ei tarvitse huolehtia enää rahasta. Ja vaikkei siinä ei välttämättä olisi sitten, siihen voi kuulua ne lapset, mutta ei sekään tavallaan silleen pakosti. Mutta että kuitenkin niin kuin, tämä on sitten se diili. Mutta sitten se on kyllä silleen hyvä, kun siis se on oikeasti silloin tosi fiksuja juttuja, ja koska se on ollut niin kuin avioraisiana yli 25 kuulostaa just vuotta. siltä just, että se on nähnyt niin paljon, että siltä on kaikki sellaiset niin kuin Hollywood-filterit hävinnyt. Ja se niin kuin puhuu avioliitosta teknologiana, ja sitten se on niin kuin selleen kanssa, että okei, että mikä on se ongelma. Niin, no yllättäen tietysti lakiteknisesti se katsoo sitä. Joo, mutta että mikä on se ongelma, mihin avioliitto on ratkaisu. Että se olisi niinku semmoinen, mikä
kaikkien pariskuntien pitäisi oikeasti niin kuin miettiä, keskustella läpi, että oikein, mikä on se ongelma, mihin me tarvitaan tätä teknologiaa. Mun niin kuin ihan ensimmäinen tavallaan se luottamus on se. Avioliiton pitäisi lakiteknisesti olla luottamusta luova instituutio, mitä se ei nykypäivänä ole. Mutta että tavallaan siis se, että voihan se luottamusta olla ilman avioliittoa parisuhteessa. Mutta että kuitenkin sehän on parisuhdekohtaista tavallaan, että mikä on sitten se, siis, meillä ei ole tässä näin mitään yleistä, mitä me voitaisiin antaa, niin kuin, että minkä takia. Niin kuin. Joo, ja niin kuin siis, mä muistan, puhun siitä sun vai jonkun muun kanssa. Mä puhun siitä yhden akateemikkotutun kanssa. Että siis, katsotaanko me asioita yksilötasolla vai katsotaanko me asioita populaatiotasoilla? Koska populaatiotasoilla me katsotaan jakaumia. Yksilötasolla me katsotaan yksittäisen ihmisen elämää. Ja se jakaumataso kertoo vaan kuitenkin tietynlaisen keskimääräisen niin kuin toteuman, isolla todennäköisyydellä tapahtuvan keskimääräisen toteuman. Ei sitä, että joku yksilö on hyvin poikkeuksellinen ja tekee, niin kuin joku Marie Curie esimerkiksi. Oli hyvin selkeästi niin kuin erityinen yksilö. Ja siinä tapauksessa täysin ymmärrettävää, että esimerkiksi niin kuin, siinä vaiheessa, kun toinen löytää uusia alkuaineita, niin uhraa elämänsä jollekin muulle kuin perheelle naisena. Et siis totta kai näitä erityisyksilöitä on, mutta sitten kun kaikki ei ole erityisiä, suuri osa meistä on kuitenkin aika tavallisia. Ja suurimmalla osalla meistä se niinku tavallinen toimii, jos me vaan halutaan myöntää se, että me ollaan tavallisia, antaa sen toimii itsellemme. Se on se pointti. Ja musta tuntuu, että nykypäivänä vaan kun niinku meidät sosialisoidaan niin, että me ollaan kaikki jollain tavalla tosi erityisiä ja spesiaaleja ja vielä niinku se Century of the Self-niminen dokumentaari, onko se kuullut siitä? Mikä? Se on Century of the Self. En ole. Mä oon mielestäni ehkä linkannutkin sen joskus sinne meidän ryhmäänkin, mutta jos et ole nähnyt, se on Oxfordin yliopiston proffan tekemä tällainen dokkari, missä käy läpi sen, että millä tavalla käytännössä niinku mainostaminen on semmoista, niinku, että sillä markkinat pyrkii luomaan sulle identiteettejä, jotka sä ilmaiset tuotteiden kautta. Ja joka ikinen ihminen on erityinen, koska ne ilmaisee sen omaan erityisyytensä sillä spektrillä tuotteita, mitä ne käyttää. Ihan jo lähtien niinku siitä, että naisilla et mikä meikki tai miehillä et mikä partavesi. Ja miehillä esimerkiksi mikä auto, millä sä ajat. Ja niinku, ihan kaikki tämmöinen. Ne on kaikki niinku, ja nimenomaan se, että siinä korostetaan sitä niinku yksilöllistä minuutta, ei sitä, että sä oot niinku ihminen, jolla on helvetisti yhteistä kaikkien muiden ihmisten kanssa, vaan että sä oot ihminen, joka on nimenomaan erityinen ja nimenomaan spesiaali ja nimenomaan se niinku, ja siitä vielä kun otetaan tähän sosiaalinen media, mikä on tullut tässä vielä niinku, missä kaikkien pitää näyttää se oma erityisyytensä ja niinku, tää niinku, se on luonut semmoisen, että me kaikki luodaan itsestämme tietyllä tavalla niinku odotuksia, että meidän pitäisi saada erityislaatuisia lopputulemia elämässä, tai meidän pitäisi olla jotain erityistä, meidän pitäisi olla jotain staroja tai muuta. Tämä on vähän se, mitä mä oon. Toi on semmoista ekohierontaa, mitä ne mainostajat sulle tekee. Tai se, mitä vähän meäkin on joskus sulle puhunut just tavallaan, ehkä tässä podcastissa, just tavallaan niin kuin se, että mikä mä näen nykyään vähän niin kuin ongelmaksi pariutumisen suhteen ihmisten kanssa on just toi, koska ihmiset lähtee niin vahvasti tuohon tavallaan sen tietynlaisen yksilöitymisen suuntaan. No, niin, ja niin. Sitten mitä syvemmälle sä meet tavallaan johonkin tiettyyn paikkaan, niin sieltä on vaikea löytää ketään muuta tavallaan. Koska se fallacy lähtee yhtäkkiä myös niinku viemään sua sinne, siis pitämään sua siellä. Niin, että just se, että ajattelee, että okei, että no mennäpäs nyt tatuoin jokaisen niinku
4 sentin mun ihossa. Ja sitten on niin kuin joka paikka tatuoitu ja on lävistetty ja kaikki tällainen. No joku toinen, joka on sama estetiikkaa arvostaa. Niin ja sen lisäksi vielä just nimenomaan, että muutkin asiat kuin toi on, siis se, että se on muissakin asioissa samalla niin kuin siinä tai riittävän samalla, tai sillä on riittävästi niin kuin, se on yhteistä tarttumanpintaa todellisuuteen. Jep. Että niin kuin, ja se on tavallaan jännää ja siitä kun olihan se tietysti tietyllä tavalla niin kuin väijämättä odotettavissa, että esimerkiksi pariutumispsykologia jossain vaiheessa, evolutiivinen pariutumispsykologia menee niin pitkälle, että me ruvetaan oikeasti ymmärtämään niitä mekanismeja, mitä me voidaan käyttää viehättämiseen. Ja sitten se ei ole mitään muuta kuin opetella ne maneerit ja ne mekanismit. Itse asiassa muuten tuli mulla ajatus mieleen. Mä en ole varma, mikä se juttu on suomeksi tai edes englanniksi, mutta se on niinku, Japanissa on tällainen chunibyo-ilmiö, ja se viittaa siihen, kun teiniässä lapset tuppaa niinku keksimään kaikkea outoa juttua, niinku fanittamaan jotain My Little Poneja tai jotain tällaista kunnon brownie-meininkiä tai jotain, mitä ne keksiikään tavallaan. Ne etsii nichen. Joo, ja ne menee usein tavallaan tosi syvälle siinä. Mutta sitten vähän niin kuin aikuistuu ja tavallaan palaa sieltä vähän niin kuin takaisin niin kuin normaalimpaan. Tai niin kuin tai sitten siitä tulee harrastus. Se, mikä oli ennen niin kuin intohimo tai tämmöinen fanituksen kohde, niin onkin enää vaan harrastus. Joo, mutta että kun mä kävin miettimään, että onkohan nykyään sitten, että tavallaan ne hukkuu tuohon Chunibyoon ja jää sinne. Ei kaikki, mutta on merkittävä määrä porukkaa, joille käy noin ihan sen takia, että ne pystyy etsimään sellaisen kaikukammin, joka tukee sitä. Se on niinku ja siinä esimerkiksi furryt on yksi hyvä esimerkki tästä, tai just noin browniet on toinen hyvä esimerkki tästä. Ei niitä kumpaakaan olisi ilman internettiä, niin kuin, että yli 20-vuotiaat miehet tai edes niin kuin, yli 18-vuotiaat miehet olisi tuollaisissa kuplissa. Mutta naisten puolella on myös vastaavaa. Mutta vastaavia, ja siis furryt on tietysti sekä miehiä että naisia. Mutta että siis se mitä myös hain takaa tavallaan, että aikaisemmin on, että kuitenkin se on ollut tyypillistä teinien mennä sinne Chunibyon syövereihin, mutta että sitten kassa-ihmiset ovat vetäneet heidät ulos. Ja nykyään se on tyypillisempää, että ne jää sinne, että kukaan ei olekaan vetämässä heitä ulos, koska siellä on internetin syövereistä löytyy niitä muita, ketkä vaan ruokkii sitä. Siis munkin on pakko myöntää, että mä en ole nyt 5 vuoteen pelannut aktiivisesti roolipelejä. Niin, eli ihmisten kanssa roolipelejä. Niin siis pöytäroolipelejä. Joo. Mikä oli mun intohimo ja isoin juttu just teiniässä. Ja mistä mä ajattelin, että mä en ikinä tuu lopettaa roolipelaamista. Mutta sitten loppujen lopuksi elämä meni siihen tilanteeseen, että oli kaikkea muuta. Et jos siitä se olisi tietyllä tavalla oli niin kuin jossain vaiheessa haaveena, että rupeaa siitäkin kirjoittelemaan roolipelejä ja suunnittelemaan sääntöjä ja muuta, mutta sitten se ei ollut niin mielenkiintoista mulle kuitenkaan, että se olisi loppujen lopuksi tikannut, kun mä sitä yritin tehdä. Et se on kuitenkin kiva harrastus, mutta ei se työnä olisi ollutkaan niin kiva. Mutta just se, että en koskaan ajatella, että tulisi mun elämässä 5 vuoden jakso, että mä en pelaisi roolipelejä. Se tuntuu tosi oudolta, että näin kävi. Mutta nyt se on ihan niinku tavallaan luonnollista ja sitten toisaalta sen 5 vuoden aikana nyt on niinku tullut uusi ura ja perhe ja podcast ja niinku uusia juttuja. Mutta se, että vieläkin niinku, tässä yhden kaverin kanssa keskusteltiin, että no sitten kun me ollaan vanhainkodissa porukalla, niin sitten taas pelataan. Niinku. Ja tossa nyt on mahdollisuutta, sulla on nyt se poika kasvaa kovasti, että se sanotaan vaikka 10 vuoden päästä, niin sä voit olla sille Game Masterit-tyyliin. Niin, ja kyllähän mä varmasti niinku sille luen kaikki Hobbitit ja Sormusten herrasta ja ties mitä. Joo, mutta että siis tavallaan, että sä voitkin palata sit siihen vähän niinku roolipeliin vähän niinku sit sun muksujen kautta tyyliin. Niin, ja totta kai. Ja lautapeleihin kanssa tietysti, että niinku pystyy niitä niinku, ja kyllä mä niinku, tavallaan niinku sit kun ne rupeaa pelaamaan tietokonetta, niin
koska kaikki lapset pelaa nykypäivänä tietokonetta, niin sitten on kiva näyttää niille sit jollain DOS-boxilla, että no tällaisia kuule faija pelasi silloin kasarilla 50 vuotta sitten ja tällä tavalla, koska se on ensi vuosikymmenellä tässä vaiheessa, kun ne pelaa todennäköisesti, mutta tämmöistä se on niinku miten se sanoisi jotenkin, mutta päästiin, sanotaan, että siitä niinku sukupuolittuneesta analyysistä kamalan tappio kohdalla päästiin aika syvään jäniksen koloon sukupuolieroista, ja kaikki tämä loppujen lopuksi on sen taustalla, minkä takia Trump on tällä hetkellä Valkoisessa talossa. Ei vielä. Viikon päästä. Niin, viikon päästä, joo. No itse asiassa silloin, kun tämä tulee ulos, niin suunnilleen silloin se on siellä. Tai eikö se 20. päivä? On 20. päivä. Eli se menee sitten vielä tästä jaksosta, kun tulee ulos, niin se huominen, eli niin, maanantai. Maanantai, joo. Se on 20. tai 20. eka jompikumpi. No, joo. No, mutta kuitenkin, eli ihan muutama päivä sen tämän jakson julkaisun jälkeen. Joo. Eli se pointti on siinä, että niinku, käytännössä, no tässä on ne kaksi sellaista isoa syytä. Toinen on just se, että niinku, tämä tämmöinen woke-meininki, mikä demokraatit hyvin voimakkaasti oli ottanut omakseen, ei enää pure. Ja toinen on se avoimet rajat. Et se on se toinen iso kysymys, missä Trump voitti kamalaa. Tuossa just vähän, sitähän nyt on pohdittu paljon, että ollaanko ohitettu peak woke. Ja no itse asiassa Konstantin Kisin sanoi tätä näin, että Jenkeissä se olisi niin kuin peak woke ollut varmaan 20 suurin. No se Kisinin teesihän oli, että Trumpin on pakko onnistua. Joo. Tai länsi on niin, joo. Mutta sitten kanssa, että Euroopassa peak wokea ei olisi vielä saavutettu. Se on ihan mahdollista, koska täällä nämä asiat tapahtuu myöhemmin. Niin, tai että kaikki tulee jälkijunassa niin kuin jenkkilä, että ne importataan. Mä veikkaan, että se sykli on kyllä nopeutunut internetin myötä, että se importtaus. Täällä on myös niinku mekanismeja, jotka jossain määrin estää noin voimakkaat poliittiset, niinku, että se, että Suomessa esimerkiksi terveydenhuollossa ei tapahdu niin voimakkaita muutoksia kuin Jenkkilän terveydenhuollossa. Että ei täällä esimerkiksi niinku jossain tuommoisessa, niinku, mitä se nyt on, onko se nyt sukupuoliterapiaa vai miksi sitä nyt kutsutaan, tai sukupuolisuushoito, mikä se nyt onkaan, niin ei siinä tapahdu tuommoista niinku nopeata siirtymää gender affirmative careen, mitä tapahtui jossain Kaliforniassa tai New Yorkissa. Niinku, ei Suomessa ne käypähoitostandardit ei muutu sellaisella vauhdilla kuin tuommoisessa järjestelmässä, jossa tämä niinku corporate interest on siellä sairaanhoidon takana huomattavasti enemmän ja tuommoinen niinku translasten hoito on kultakaivos. Mä en ole ihan varma, miten se ei Jenkeissäkään, kyllä toisaalta, että se on yleistynyt siellä, niin toisaalta kyllä pakostakin viittaa siihen, että myös jotkut niin kuin vakuutukset on alkanut korvaamaan noita, niin, no koska siis se on, nehän on kalliita. Niin kuin se lopparithan siellä on taustalla, jotka sen on lopannut menemään läpi. Mutta että jos ajattelee, että jos joku haluaa niin sanotusti tehdä paketin, niin sehän on niin kuin varmaan riittääköhän 100 tonnia siihen? Kyllä se 6-numeroinen summa on varmasti se, mitä se maksaa. Että kaikki hormonihoidot plus sitten nämä kaikki leikkaukset. Niin sitten, ja kaikki muu, joo. Niin, kalliiksi se tulee. Todella kalliiksi. Ja että toisaalta tietenkin, jos sulla on rikkaat vanhemmat, niin hän pystyy. Mutta siellä on myös hemmetin iso medical lobby. Joo. Hemmetin iso lääketiede, toi lääkefirma, mikä se on? Joo. Mutta me emme tiedä, Big Pharma lobby. Mutta toisaalta, että se on pystynyt yleistyä siellä niin paljon, niin kyllä se käytännössä pakko olla sitä, että myös niin kuin ne vakuutukset miljoonia loppausrahaa. Ei, mutta ei siinä ole mitään iloa tavallaan. Jos laki määrää vakuutusyhtiöt korvaamaan tiettyjä medikaalihoitoja, niin vakuutusyhtiöt joutuu korvaamaan ne medikaalihoidot. Siitähän siinä on kyse. Niin, mutta koska siis näähän on niitä valinnaisia elective
niinku surgery tai niinku tää, että niinku joku niin paitsi, että jos sä mietit, että millä termeillä sitä kuvaillaan niissä piireissä, että jos sillä lapselle ei tehdä sitä gender affirmative carea, niin se tekee itsemurhan ennen kuin se on 18 näitä niin kuin kauhutarinoita. Mm-hmm. Ja se, siis sä et ole ilmeisesti tutustunut tähän niin kuin Jäniksen koloon kovin syvälle. Jossain määrin tiedän. Siis kun toi on se, mitä niin kuin, kun valkotakkinen lääkäri setä sanoo, että joo, tää sun pikkukaveri, niin se tekee itsemurhan. Se on nyt teini-ikäinen 14-vuotias, se tekee itsemurhan seuraavan 4 vuoden aikana, jos et sä anna sen niin kuin vaihtaa sukupuolta. Joo, mutta se vaan... Ja siinä vaiheessa noi on ne sanat, millä ne viedään sinne vakuutuksiinkin. Joo, siitä tulee sitten tulee pakollinen elämän säilyttämisen, tiedätkö, niin kuin... Joo, että siis sitten vähän takia, että se on pakko olla lopattu just sitten tuonne lakiin, niin, koska ei muuten... Ja se ei ole kaikissa osavaltioissa, sehän siinä on. Joo, mutta jossain Oklahomassa ja Texasissa ja Arkansasissa ja mitä näitä on etelä-valtioita, niin ei siellä ole tämmöisiä. Mutta muuten vakuutusyhtiöt eivät ota niin kuin noihin korvauksiin tommosia valinnaisia. No ei ellei sitten tietysti maksa siitä erikseen. Mutta kun monesti ne lapset on vanhempiensa vakuutuksessa vielä siinä vaiheessa, kun ne on alaikäisiä, niin hyvin todennäköisesti se on joku fajan työnantajan vakuutus, joka on tämmöinen niinku comprehensive health insurance, johon kuuluu perhe. Niin siinä vaiheessa, kun se on se comprehensive, niin siihen kuuluu myös näitä electiveä. Ja toi on nyt vaan sit se, että jos se on määritelty kriittiseksi elective careiksi, niin kyllähän se sit annetaan. Ja ne on, mutta tosiaan niin se, että juuri sen takia, että siellä on niin isot taloudelliset intressit tämmöisten taustalla, niin sen takia ne liikkuu niin nopeasti. Missä taas kun Euroopassa täällä niiden taustalla ei ole läheskään ton kokoisia taloudellisia intressejä, just sen takia, että meillä suurin osa terveydenhuollosta on vieläkin julkista. Niin ne muutokset tapahtuu hitaammin. Ja huomattavasti niitä lobataan niitä ihmisiä huomattavasti vähemmän. Et se suurimman osaksi Euroopassa se näkyy lähinnä ruokavaliosuosituksissa, mutta ei mennä siihen, kun se on hyvin kaukana jo siitä, mistä oltiin puhumassa. Mä mietin itse asiassa, onkohan niin kuin siis Jenkkilässä toi loppaaminen ja sitä kautta osavaltioiden lakien muuttaminen just nopeampaa sitten kuin Euroopassa lakien muuttaminen. Kyllä se ainakin vaikuttaisi olevan. Niin. No mut joo. Koko se Jenkkilän systeemi on sellainen kuin se on. Mut Jenkkivaaleissa kävi miten kävi. Mitä tapahtuu, kun Trump tulee ineen? Jaa. Siis mun on ihan suoraan sanottava. Mä oon niin kuin silleen, ihan jo siitä alusta asti, kun ensin se tapas Justin Trudeau'n ja niin suunnilleen silleen, että no, miltä susta kuulosti, jos olisit Kanadan kuvernööri? The balls on this guy. Oh my god. This guy's got balls. Ja sit just silleen tanskalaisille, että hei, me voitais ottaa toi Grönlanti, mitä maksaa? Mä kirjoitan shekin. The balls on this guy. Ihan oikeesti. Niin kuin, ei voi katsoa se, että Ja sit mä muutaman noita J.D. Vancein, nyt kun se on päässyt senaattiin mukaan näihin nimittämis kun eihän Trumpi niissä ole, kun Vancehan sinne heittää. Juan keutas se on älykäs, ihan vitun älykäs tyyppi se Vance, ja niin kuin silloin selkeästi nämä kulttuurisodan issuet hallussa, kun se grillaa jotain kalifornialaisia tyyppejä jostain Equidistä. Mä oon muutaman videon katsonut YouTubesta niitä, niin ne on vaan niinku, ne on aivan, ne on niinku herkullista katsottavaa suorastaan. Ai että kyllä se niinku, mun on sanottava, että niinku loppupeleissä, vaikka se tietyllä tavalla olisi ollut tälle business as usual Euroopan potentiaaliselle isommallekin sodalle Venäjän kanssa ja Naton koheesiolle ja kaikille tällaiselle parempi, jos Kamala voittaa, niin voi silti olla, että niinku
nettovoitto lännelle se on, että Trump vei se presidenttiyden. No, se on tosi vaikea sanoa. Se kyllä, mä sanoisin, että se riippuu, no ehkä kaksi isointa, mitkä mä näen niitä, sanotaan potentiaalisesti, isoimpina huolenaiheena on tuo Ukrainan sodan juttu, ja toinen on sitten kanssa, että ryhtyykö se nyt sitten se Trump vähän niin kuin kauppasotaan Euroopan kanssa. Joo, se just, että niin kuin Ukrainan itsenäisyys on sellainen. Israelilla ei ole mitään huolta, se voidaan jo sanoa, koska Trump on jo nyt niin kuin uhkailu Hamasia, joka on jo valmiiksi lyöty kanveisiin, ja näitä hutheja. Israelhan iski nyt huthien kimppuun ihan pari päivää sitten. Joitakin kymmeniä ilmaiskuja, ja siellä oli ollut jotain mielenosoituksia, ja Israel katsoi, että no tuolla ne kaikki ohjattaa samassa paikkaa, mennään pudottaa parit pommit sinne. Tämmönen, se on joku, siitä on sellainen video, missä joku pitää jostain Allahu Akbar-puhetta siellä kansalle, yhtäkkiä rupeaa vaan räjähtelee ympärillä. Ups! No, se on semmoista. Tosiaan, niin no, toisaalta kun huthit on huomattavan tough not to crack, koska ne on ollut siellä 20 vuotta. Se on ollut 2 vuotta sijasta, niitä on yritetty sieltä ihan oikeasti niin kuin sapustaa useamman kerran pois. Mutta sitten toisaalta Israel on just äskettäin käytännössä niin kuin tuhannut Hamasin, tuhannut Hezbollahin ja tuhannut Syyrian vuoden sisällä. Niin kuin, mihin ne sitten pystyykään? Että Mä en ehkä noihin kaikkiin 3 kyllä yhtyisi. Että no sanotaan, että hieman mutkia suoraksi vetäen näin. Aika monta mutkaa, mutta mennään sitten kuitenkin sillä. Mutta siis, no sanotaan, että Hezbollah ja Hamas nyt etenkin on niinku hyvin rampautettuja järjestöjä tällä hetkellä. No joo, mutta siis eikä niinku, no Syyriassa just se Assadin hallinto, niin ei tietenkään se ei ollut ainut syy, minkä takia se kaatui. Siis Israel lisäksi siellä on monet muutkin käynyt touhuumassa, ja sitten jos se, että kun Assad olisi tarvinnut Venäjältä apua ja yhtäkkiä Putin joutuu levittelemään käsiä, kun kaikki ukot on Ukrainassa. Se on vähän niin kuin se toi Gazan tilanne on kyllä. Sitähän jotkut, niin kuin, en muista onko Jokko tai joku muu ainakin niin tällainen näin niin kuin enemmän sotilasasiantuntija, niin ne on ollut kyllä vähän niin kuin sanonut, että Israel olisi pitänyt oikeasti niin kuin iskeä kovaa ja nopeasti. Että tämä nyt, että se on jatkunut siellä jo 14-15 kuukautta, niin tämä ei ole niin kuin kenellekään niin kuin hyväksi. Siitä oli siis kuka se on se vihreä barettiukko? Joka aina, jolla on se kahvikuppi, ja se juo siitä aina kaikkien se Instagram-videoiden lopuksi. Enpä tiedä. Missä niissä kupeissa on aina hauska joku teksti, mutta no joo, se on semmoinen partasuu. Mikähän sen nimi nyt on? No joo, anyway, mutta se on kuitenkin siis tyyppi, jolla on pitkä ura erikoisjoukoissa Yhdysvalloissa. Se just sanoi, että niinku, kun se kävi läpi sen, että niinku mitä kaikkia varotoimia Israel on tehnyt, että kun ne on iskenyt sinne Gazaan, niin niinku, ne on tehnyt kaikkea sen niitä siviiliuhreja ja se on todennäköisesti syy, minkä takia sota on pitkittynyt, koska ne on ihan oikeasti odottanut, että siviilit evakuoituu. Ja muuta. Antanut sen mahdollisuuden, että niinku, nyt jos olette niinku naisia tai lapsia, niin saatte lähteä. Menkää. Mutta siinä on vaan se ongelma, kun Hamas estää. No niin, se estää. Se ei sillä lailla toimi. Joo, mutta se mahdollisuus on annettu. Ja siinä vaiheessa, jos sitä mahdollisuutta
ei niinku väestö käytä, niin isä joutuu vähän niinku pesee käteensä siitä. Siis joo, mutta se vaan niinku se, että tavallaan, että se operaatio olisi ollut niinku sellainen, että se olisi ollut 3 kuukaudessa ohi, että se olisi ollut tarkoitus sellainen. Niin se olisi... jos se olisi pystynyt olemaan sellainen, siinä olisi todennäköisesti tullut huomattavasti enemmän siinä olisi tullut omia tappioita. Niin, omia tappioita ja sitten kritiikkiä huomattavan määrä enemmän ulkopuolelta, koska nyt siviiliuhriakin olisi tullut huomattavasti enemmän, kun ei oltaisi huolehdittu siitä, että ne on siellä mahdollisimman tehokkaasti otettu pois. Mutta vähän niin kuin tyyliin. Ja se niin kuin tiedustelu ja se niin kuin rakennus kerrallaan meneminen ja kaikki semmoinen, siis paljon helpompaahan se totta kai on pommittaa ne niin kuin epäilyt Hamas-kohteet IDFn vaan niin kuin mutta eihän IDF ole toisaalta mennyt rakennuskerrallaan, koska nyt jos ajattelee kuitenkin, että kuinka iso IDF on ja kuinka iso Hamas tavallaan sille on, niin kyllähän ne olisi pystynyt niin kuin tässä 14 kuukaudessa menemään jo Gazan läpi. Niin varmaan. En tiedä mitä siellä on sitten taustalla muuta, mutta on niillä varmaan syynsä sille, miksi ne ei ole mennyt. On, siinä joo. No siinä on yksi tietenkin, ja yksi iso syy on tietenkin se, että halusivat välttää sitä ylenpalttista kansainvälistä kritiikkiä, mikä toisaalta, kun kyseessä on Israel, niin sitä tulee joka tapauksessa, niin sinänsä ei niinku, se siinä mielessä toiminut. Jep. Joo, kyllä. Mut, niin, en mä tiedä, kyllä niinku liittolaiset on arvostanut sitä kuitenkin, niin kuin Yhdysvallat. Et edes Bidenin kaudella niin kuin Yhdysvaltojen tuki ei ole lakannut niille. Et kaikki niin kuin, sinänsä ne on tehnyt kaiken tosi oikein. Ja ehkä niitä nyt ei kiinnosta välttämättä niin kuin tämmöiset, niin kuin miten se sanoisi, kollegio-opiskelijaa mielenosoittajien mielipiteen, mutta niitä kiinnostaa huomattavasti, että mitä mieltä jossain Yhdysvaltain ulkoministeriössä, Ranskan ulkoministeriössä, Britannian ulkoministeriössä ollaan heistä. Ja se ulkoministeriö, niinku, ne on just sitä semmoista niinku diplomaattista toimintaa, mitä pitääkin tehdä. No mutta anyway, siis tosiaan, noi konfliktit tulee joka tapauksessa. En tiedä silleen, Trumphan nyt niinku kovasti luvannut, että se jatkaisi tätä Abraham Accords-meininkiä, minkä se aloitti silloin ekalla kaudellaan, ja että pyrittäisiin taas niinku tuomaan lisää rauhaa sinne Lähi-Itään. Ja sitten tämä, että Ukrainaan, niin hän avaa neuvottelukanavat Putinin kanssa, ja tällä tavalla saa nähdä. Nähdään, miten siinä käy, miten se onnistuu. Mutta se on just se, niinku, musta se hyvä, mä en tiedä keneltä tämä tuli, mutta joltain kuuluisalta ukrainalaiselta kommentoijalta kuitenkin, että niinku, et kun ihmiset sanoo, että eikö Ukraina nyt vaan voisi antaa Itä-Ukrainaa ja niinku rauhan takeena sitten Venäjälle, niin kysyy itseltä, mitä sä olisit valmis antaa Venäjälle saadaksesi heidän kanssaan rauhan omasta maastasi. Niin ja sitten suomalaisille toi on hyvin niinku, tiedätkö, läheinen kysymys, koska me ollaan annettu Venäjälle Petsamo ja me ollaan annettu Venäjälle Karjalan kannas jo kertaalleen rauhan takeeksi. Mutta että se, mitä Zelenski sanoi siinä Free Runin haastattelussa, oli just kun se sanoi, että oliko se 2020 vai milloin, että he sopivat Venäjän kanssa aselevon. Eikä se nyt kuukausi. Ja Venäjästä alkoi tasampumaan. Ja sitten no Zelenski ja muut ukrainalaiset, ne alkoi niin kuin, että niissä keskusteluissa oli mukana Britanniaa, Ranskaa, Kiinaa, ja sitten ne alkoi lähettelemään niin kuin diplomaattisia viestejä, että hei, nyt Venäjä nyt alkoi rikkomaan tätä sopimusta, että no, ei kuulu mitään keneltäkään takaisin. Niin
tai sitähän se kanssa painotti, että noissahan ei ollut Jenkkilä mukana. Niin sitä se just painotti toisaalta, että okei, Jenkkien, mikä tahansa nyt se rauhanratkaisu asepoliittisesti olisikin, niin Jenkkien olisi pakko olla mukana ja sitten, että olisi oikeat takeet, että Venäjä ei saa rikkoa niitä sopimuksen ehtoja. Että jos rikkoo, niin sitten tapahtuu jotain. Niin kuin. Ja niin kuin nähdään, niin talouspakotteet ei ole ollut hirvittävän tehokas ase. No, on ne pistäneet jo Venäjän talouden kuralle, se on ihan selvää. Ja se tulee menemään lisää kuralle, ja siinä tulee menemään vuosia ennen kuin se toipuu tästä. Mutta että toisaalta Venäjän, en tiedä, onko se nyt sitten, että venäläiset on tottunut kurjuuteen, ja tämä nyt ei ole sillä lailla kuristanut niitä nyt niin paljon, että ne nyt pystyisi alkaa niin kuin nousee Putinia vastaan. Joo, no niin, siltä se nyt näyttäisi, että suurin osa ihmisistä vieläkin on valmiita sietämään tätä hommaa. Mutta että just se, että niinku, tavallaan ukrainalaiset eivät ole, tai ovat oppineet tästä näin, että he ei voi olla yhtään niin kuin naiveja ja heidän on pakko saada niin jonkunnäköiset turvatakuut, josta oikeasti sitten pidetään, että ne on siis niin vedenpitävät, että jos Venäjä alkaa taas aggressiiviseksi, niin sitten ukrainalaiset saisi oikeasti jotain konkreettista apua, muitakin talouspaketteita, että oikeasti sitten niin kuin NATO-joukot tulee avuksi sodassa. Kyllä. Tällaista niin kuin Ukraina oikeasti haluaa. Joo, siis kyllä mä ymmärrän. Ja Venäjähän ei koskaan suostu tuollaisiin ehtoihin käytännössä. Niinku, koska sitten, kato, kun se siinä on se iso ongelma tässä, että tätä on jo väläytelty, että Ukraina voi olla seuraava ydinasevaltio. Ihan puhtaasti sen takia, että jos ne ei saa ulkoisia turvatakeita, niin ne tekee itse sisäiset turvatakeet itselleen. Ja niille ei mene siis siinä maassa on riittävästi osaamista, niin siinä ei mene, ja riittävästi ydinvoimaa. Siinä ei mene pitkään, että ne on ydinasevaltio, jos ne haluaa olla. Dirty bombeja ne voisi tehdä varmaan jo nyt. Joo, totta kai on niillä sen verran ydinjätettä. Niin me ollaan tilanteessa, jossa siis hyvin ratkaisee hyvin vähän. Ja huonoja ratkaisuja hyvin paljon. Mutta se just, että mitä Trump tulee tekemään Ukrainan suhteen, kovat on lupaukset rauhasta ja siitä, että hän kyllä pystyy Putinin kanssa niin, sehän oli se, että okei, kun heti ekana päivänä neuvottelee rauhan, mutta sitten nyt tuossa jossain oli, että okei, että kyllä se menee useampi kuukausi. Näin on vissiin nyt tällä hetkellä äänikellossa. Että. Niin, että ei ehkä sitten kuitenkaan niinku yhdellä puhelinsoitolla vielä oltu sitä rauhaa tekemässä. Joo, ja saa nähdä, miten se sitten niinku loppujen lopuksi päättyy toi homma. No olisihan se sillä ihan hyvä, jos se sota nyt oikeasti loppuisi tämän vuoden aikana. Nythän se oli sitten se. Mutta että kuinka paljon sitten ukrainalaiset joutuu kärsimään niin siitä, että saa sitten sen rauhan. Niin, kyllä. Niin se on vähän. Ja se on hyvä kysymys, mikä se rauhan hinta on ja onko se kestävä hinta. Ja sitten niin, että koska niinku toistaiseksihan Ukrainan tavoitteena olisi saada Krimi takaisin. Tai se kanssa, että kun vaikea nähdä toisaalta, että Putinikaan suostuisi mihinkään niin kuin, rauhaan ilman, että pakotteet puretaan. Joo, kyllä. Ja että pakotteet voisi purkaa, niin sitten mä kyllä olisin sitä mieltä, että sen ehtona pitäisi olla, että Venäjä vetäytyy Ukrainasta. Mutta sitten siinä on taas se, että Putin ei voi näyttäytyä venäläisille häviäjänä. Niin, että tässä on niin eli monta sellaista. Ainakaan Krimin niemimaata, se siis menettämättä päätään se ei voi menettää Krimin niemimaata noin suunnilleen. Ja siis se kysehän on, että Venäjähän on monta kertaa vetänyt tämmöisiä punaisia viivoja, että no nyt tän yli kun mennään, niin sitten lähtee ydinohjukset lentää. Mutta ei ne ole lentänyt. Musta se oli hyvä siitä
Tai itse asiassa, kun hän ei ole varsinaisesti vetänyt niitä punaisia viivoja, vaan uhkailu. Niin, kyllä. Ja sen takia niitä uhkauksia ei kukaan oikein ota vakavasti. Ja se pointti on siinä just, että... Tai koska ne uhkaukset ei olisi tullut suoraan Kremlistä, vaan ne on tullut jossain telkkuohjelmissa, joku Medvedevin tai tällaisen. Niin, ne on joidenkin näiden vähäisempien hahmojen suusta siellä. Niin, ne on virallisia sellaisia uhkauksia ollut. Jep, ja nyt kun se pointti on siinä, että jos Venäjä käyttää Ukrainan ydinasetta, niin on hyvin todennäköistä, että nimenomaan Putinia ammutaan ydinaseella sen jälkeen, koska Putinin olinpaikka on jatkuvasti lännen tiedossa. Ja nimenomaan ei se, että ammutaan Venäjää ydinaseella, vaan nimenomaan ammutaan itse Putinia. Jep. Eli se tietää käytännössä, että jos se itse painaa punaista nappia, niin sen elinaika lasketaan sen jälkeen tunneissa. niin se voi olla, että ei. Ja sitten toinen on se, että siinä on aika kovat kysymykset on, että jos se painaa sitä punaista nappia, niin lähteekö ohjuksia, ja jos lähtee, niin kuinka monta ohjusta lähtee? Kuinka moni räjähtää haukkausvälusta? Niin, tai jos lähtee käyntiin. Niin. Lähteekö ne rakettimoottorit, jotka vuosikymmeniä vanhoja? Onko niissä enää polttoainetta, vai onko se myyty jonnekin niin. Kiinaan? Jep. Että tämmöiset kysymykset, ja sitten sellaisen, onko ne ihmiset, jotka siellä siiloissa istuu, niin valmiita kääntämään sitä avainta, tietäen, että se on tietyllä tavalla maailmanloppu. Itse asiassa, oletko sä nähnyt War Gamesin elokuvan? Joo, on. Mä satuin katsoa sen tässä ihan hiljattain, kun mä en ollut koskaan sitä nähnyt. Mä oon nähnyt sen joskus back in the days, kun sehän on vuodelta 87 tai sinne päin. Niin sen premissienähän on just tää, että spoiler alert. Spoiler alert. Niin, vielä puhutaan kukaan sitten, minut olisi ihan spoilattu jos tällaisen keskustelulla. Mutta premissinä on siis se, että siinä elokuvan alussa ihan on tavallaan tämmöinen harjoitus, missä testataan, että kuinka moni näistä sotilaista, ketkä on niissä siiloissa, niin oikeasti kääntää sitä avainta, kun tulee käsky. Jep. Ja sitten siinä oli, että okei, 60% jätti kääntämättä tai ei suostunut kääntää tai jotain tällaista. Että tämä oli ihan, okei, no niin, pistää tietokoneen, tietokone kääntää tekoäly. Niin tämä on se premissien, tuohonhan se nyt sitten tavallaan viittaa, että kuinka monesti siellä venäläisissä sitten oikeasti olisi niitä, ketkä... Joo, ja siis se on kerran nähty, että se ydinjoukkojen komentaja ei antanut sitä käskyä, koska muistaakseni tämän... Joo, se on se... Anatoli, mikähän se sukunimi oli? Petrov, ehkä. Joka oli hetken aikaa maailman vaikutusvaltaisin ihminen. Joo. Siitä on erittäin hyvä ton Emblemonin video. Mä laitoin sulle yhden Emblemonin videon. Sitten miten Trump voitti meillä ensimmäisen presidenttiyden. Se on tehnyt myös tosta tapauksesta. Mutta siis se gist of it on, että niin kun Neuvostoliiton ydinvaroitusjärjestelmä hälytti lännen hyökkäystä. Ja se oli, onko Norjassa tehty joku sääsatelliitin laukaisu tai jotain tämmöistä, joo. Ja sitten venäläisten se... Väärä hälytys, ja sitten se väärä hälytys, niin sitten sen Petrovin piti tyyliin parissa minuutissa miettiä, että no painetaanko mekin nappia vai ei. Joo. Ja lopulta se kuittasi sen vääränä hälytyksenä ja oli oikeassa. Joo, tai kun se teki sen katsoa, että okei, että jos jenkit hyökkäisi, niin miksi ne hyökkää vaan yhdellä ohjuksella. Että onko tämä nyt ei ole tunnu järkevältä oikeasti hyökkäykseltä, järkevältä oikealta hyökkäykseltä, ja sitten just se Joo, ja saatan muistaa nimen väärin, mutta mä voin sen Emblemonin videon kyllä linkata tonne, vaikka ne molemmat. Suosittelen ihmiset sitä kanavaa, silloin tosi hyviä ajatuksia herättäviä dokkareita, mitä se on tehnyt. Ja myös paljon viihteellisiä. Olen oppinut häneltä paljon NASCARista, kun on katsonut hänen videoitaan muun muassa. Ja sitten se on se Never Ever-sarja, missä on tosi hyviä jaksoja joitain. Ja siitä Never Ever-sarjasta itse asiassa tämäkin on There Will Never Ever Be a Man as Powerful as Anatoly Petrov. Oli muistaakseni videon nimi. Mut joo.
no okei, siis Ukraina ja tietysti no Israel tulee jatkaa näitä iskuja nyt. Se on nyt ihan selvää, että siis kun ne on alkanut purkamaan Iranin proksuja nyt niin kuin palottelemaan niitä palasiksi, niin nyt kun se momentumi on niillä, niin eihän ne missään nimessä lopeta sitä. No Ukrainassa Venäjä grindaa vähitellen selkeästi Itä-Ukraina sitteensä eteenpäin. Pohjois-Korean joukoista on ollut hyvin vähän apua Venäjän armeijalle itse asiassa, ja niitä on kuollut ilmeisen paljon. Näin on niin kuin taktiikat on niin kuin ihan mitä sattuu. Uraa! Ja venäläiset ei ole kertonut niille esimerkiksi droneista. Jep. Niin ne on, jep. Niin ne, venäläiset on niinku lähettänyt ne ihan vaan tykiruoksi. Näin juuri. Eli ei ollut niinku mitään kiinnostusta niinku niiden niinku selviämisen suhteen. Jep. Ja sitten se on mielenkiintoista nähdä, että miten nyt kun kevät taas tulee, että miten tämä homma, niin kuin, mihin ne asettuu talven jälkeen. Koska sitten kun tulee kevät ja tulee mudat, niin on hyvin vaikea edetä niin saa nähdä, että mihin ne asettuu ne rintamat. Ja ehkä niinku se, että millä Ukraina saisi myös sisäisesti se oman maansa taistelutahtoa vielä niinku puhallettua. Niin, siellä on paljon kuitenkin karkuruutta ja niinku, mikä tämä on välttelyä, että kutsuntavälttelyä ja tällaista. Kyllä. Ja monet ei halua rintamalle, mutta se just, että pakkohan niitä olisi saada sotilaita, jos ne meinaa niinku oikeasti pärjätä. Koska Venäjällä niitä toistaiseksi vielä riittää. Nyt oli näitä jotain satelliittikuvia niin kuin jostain venäläisistä vaunuvarikoista, mitkä on tyhjentynyt. Että sieltä on kaikki niin kuin 100 panssarivaunut vaan viety jo pois. Mutta venäläiset vielä ottaankin loppumassa myöskään kesken, ja sitten myös korjaa niitä. Ja kyllähän oma tuotanto on kuitenkin. Siis ovat niinku sen lisäksi niillä on se korjausmeininki, että siis nehän hinaa niitä korjattavaksi. Ja sitten ne korjataan siellä, no just siellä, missä ne mytis ne Wagnerilaiset siellä Etelä-Venäjällä. Siinä kaupungissa on semmoinen iso korjauslaitos, missä siellä rintamien takana, missä ne korjaa niitä. Saa tosin nähdä, että missä Ukrainasta sitten iskee tämmöisiä logistisia, kun niillä on nyt aseita tehdä se. Niin, en sitten kuinka helppoa sinne on sitten iskeä. Niin, se voi olla paljon vaikeampaa. Nehän niitä junaratoja pyrkinyt katkoon, mutta ei sekään mikään yksinkertainen homma ole. Nythän Venäjällä tuli vielä yksi aika iso, Keski-Aasiassa aika iso arvovaltatappio, kun paljastui, että ne ampui aserbaidsanilaisen matkustajalentokoneen alas. Oliko se vielä peräti jouluaattona vai joulupäivänä? Muistaaksä tämän? Joo, se oli. Ja nyt sitten Tsetsenian. Juu, ja Azerbaidžanin presidenttihän on nyt vaatinut virallista anteeksi pyyntöä Putinilta. Ja siis tilanne Azerbaidžanin ja Venäjällä ei mitenkään ollut lämmin siis pitkiä aikoihin enää, koska Venäjä on tukenut Armeniaa tosi pitkään. Ja nyt kun ei pysty tukemaan Armeniaa, niin se Nagorno-Karabakhan siellä sitten hävisi. Niin nyt se on näiden azerbaidžanilaisten hallussa. Ja hyvä kysymys, että mitä siitä tulee sitten Ukrainan sodan jälkeen siitäkin tilanteesta, koska Azerbaidžan ei sitten taas Venäjä tumahtaa yhtään mitään. Venäläiset on kyllä kovin ampuu noita matkustajakoneita alas. Juu, on ne. 10 vuoden sisään, ei nyt tai ihan 10 vuoden sisään, about 10 vuoden sisään, 2. Niin ja siis Wagnerin se johtaja. Niin, sekin vielä. Yksityiskonehan ammuttiin kanssa. Mutta ne olisin tässä niinku ihan niinku matkustajakonelentoja, perusreittilentoja, mitkä ne ampuu. Kyllä, niin se on, venäläiset on vähän tällaisia, mutta molemmissa tapauksissa ilmeisesti kyse on vielä ollut siitä, että ne on niinku ollut vääriä hälytyksiä. Niinku, siellä on luultu, että tämä on viholliskone ja sitten vaan ammuttu sinne. Mutta se jotenkin, että mitäköhän ne sielläkin sitten on tässä viimeisissä mässä, että mitä ne on kuvitellut, että ukrainalaiset kuka siellä sitten. Niin, no niitä droneja nyt on ollut aika, ne on iskenut aika kauaskin niitä droneja. Joo.
sinne Miten jonnekin yli 1000 kilsan päähän rajoista. Joo, mutta onkaan sinne nyt mitään, sinne siellä suunnalla mitään droneja. Toinen kysymys on se, että kun tsetseeneillä on ollut useampi vapautussota jo kuitenkin venäläiset, onko ne sitä ajatellut, että nämä jotain tsetseenitaistelijoiden vehkeitä. Mutta joo, ei sillä ehkä niin väliä, sekin tilanne kehittyy. Nythän niinku, kun puhutaan vaaleista, niin onko se maaliskuussa nyt on sitten Saksassa? Joo. Parlamenttivaalit. Nämä on varmaan sitten vähän niinku samalla tavalla Euroopalle merkitykselliset vaalit kuin mitä Yhdysvaltain presidentinvaalit on koko lännelle. Tuossa nyt oli jotain älämölyä siitä, kun Muski oli onko se nyt AfD-johtaja vai kuka se nyt oli sen kanssa jotain jutustellut. Joo, ja siis Musk oli julkaissut Der Spiegelissä, vai missä se oli, jossain näistä niin kuin Saksan isotlehti sen mielipidekirjoituksen, että AfD on Saksan ainoa niin kuin toivo. Ja sitten siinä oli jotain kanssa, että siinä podcastissa, missä ne oli puhunut, niin että ilmeisesti AfD-tyyppi oli sanonut, että Hitler oli kommunisti ja Muski oli yhtynyt tähän väittämään, ja siitähän sitten ihmiset pillastuivat vasemmalla puolella. No siis Hitler oli sosialisti. Joo. By definition kansallissosialisti. Ja siis eihän sen ero kommunismiin ole mitään muuta kuin se, että kansallissosialismi on nationalistista sosialismia ja kommunismi on internationalistista sosialismia. ne erot on hyvin pieniä siinä kohtaa. Et niin kuin, vaikkei Hitler missään nimessä kommunisti ollut, niin Hitler oli kommunaalisen tai kommunalistisen aatteen. No tämähän on vähän niin kuin tämä, mä en tiedä voisiko se sanoa vitsiksi, mutta että niin kuin, nämä niin kuin natsit ja kommunistit, ne on vähän niin kuin kaksosia, mutta että toisella on punainen hanska, toinen musta hanska, millä ne sitten kättelee toisiaan. No siis kansallissosialismi on niinku, ja kun se oli vielä niinku se mikä se oli siis NDAP, Nationalistisch-Demokratisch Arbeidspartiet, eli se oli niinku työväenpuolue, niin ei se missään nimessä ollut oikeistolainen, niin kuin ehkä kommunistit tai vasemmistolaiset haluaisi ajatella. No, tai se on tämä hevoskenkä systeemi, että niinku, ympyrä sulkeutuu. Niin, että kun mennään tarpeeksi oikealle ja vasemmalle, niin lähteekin kohtaamaan. Kyllä. Mut siis tämä just se idea siitä, että niinku, sitä pidetään oikeistolaisena varmaan just sen takia, että se oli nationalistista ja vasemmistolaisuutta perinteisesti on pidetty internationalistisena. Mutta että samat niinku, opinkappaleet siellä tietyllä tavalla oli vaan niinku, käärittynä nationalismin. Niin, että niinku, Hitlerin porukalla oli ruskeat paidat ja Venäjän porukalla oli punaiset paidat, mutta siinä on niinku, just niin kuin sanoit, ei se ero ole sen kummempi. Mutta se AFP-johtaja, just niin kuin viime podcastissa sanoin, hänellä on srilankalainen samansukupuolinen kumppani, että ei hän nyt niin kuin kovin Hitler ole. Ja yleensä ottaen siis Saksassa ollaan tosi huonossa tilanteessa, kun siis vaikka just puhutaan niin kuin Saksan vihreistä, jotka on ihan hippejä, jotka on kieltänyt vaikka just ydinvoiman. Ja edes tässä tilanteessa, missä niinku kaikki tämä paska osui niskaan, niin ne ei suostunut purkaa, kun nyt oli hallituksen sitä. Niin, ja nyt on vielä tämäkin, että norjalaiset ei enää haluaisi myydä sähköä Saksalle. Eikä ruotsalaiset. Koska niiden kredit on niin kuin Saksa imee niiltä kaiken. Tai siis, kun siis meillähän on tämä Nord Pool, sehän vaikuttaa kaikki Pohjoismaat on siitä samaa tyyliin. Ja jos Saksa vie meidän sähköt, niin se maksaa. Täällä nousee. Niin. Ja juu. Sekä norjalaiset että ruotsalaiset on molemmat siitä jo nostanut meteliä. Suomessa ei ole vielä nostettu. Mutta Suomi on toisaalta Nord Poolissa yksi niistä ostajatahoista, koska tänne tuodaan enemmän kuin mitä täältä viedään. Niin. Et siinä mielessä meillä ei ole niin paljon varaa sanoa kuin Ruotsilla ja Norjalla tai Tanskalla. Mutta että kuitenkin siis, kun Saksa on, niinku, se on vaan niinku, siellä on heikko sosiaalidemokraattinen puolue,
Merkelin jälkeen niin kristillisdemokraatteja oikein, niin kuin sanoin, rivejään väliin. Ne liberaalit niillä on hyviä pointteja, siis ne on aika niin kuin sellainen oikeisto-liberaalit ja kapitalistis-liberaalipuolue. Niillä on paljon hyviä pointteja, mutta ei ne ole niin kuin suosittuja. Ja sitten siellä on vihreät, jotka on ihan hippejä, tai siis ne on niin kuin vihreä puolue on käynyt, niistä on tullut pinkkipuolue. Mutta AfD:ssä on toisaalta se ongelma, ja siis ei nyt toisaalta menee siihen populismi-ongelmaan kanssa, että nehän on hyvin sitten Venäjälle kallellaan. No, että toisaalta ne elättelee hyvin vahvasti sitä, että kunhan niin kuin saisi vaan ne Venäjän kasvanat uudestaan auki. Että se on valitettavaa, että tosi monella kieli vaan tarpeeksi ruskeaksi. Euroopan niin oikeistopuolueella on näitä samoja ideoita. Populismi yleensäkin, kun nythän Trump on siis halpa energiahan on kuitenkin siis sellainen, mikä niinku vetoaa. Halpa energia on myös niinku hyvinvoinnin tae. Niin, tai yleensäkin inflaation niinku pienentäminen. Hyvinvoinnin tae. Niin, joo, että se on siellä pohjalla, että me on pysty rakentamaan tämä edes. Niin. Se on ollut siitä, kun meillä on ollut mietin nyt, jos bensahinta nousee yli 2 €, miten paljon siitä nousee äläkkää. Halpa bensa on suomalaisille ihan elinehto, että me pystytään täällä maassa edes toimimaan. Sen on pakko olla halpaa. Sähkö, jos nousee liian korkeaksi, niin kuin meidän teollisuuslaitokset on ihan kusessa. Toki niillä on monilla siis tasahintasopimus, mutta se johtaa sitten siihen, että niinku mummot ei saa mökkejä lämpimäksi, kun eläke ei riitä. Ja niin kuin Saksa, mitä ne on myös tehnyt, on se, että Saksa on tällä hetkellä isoin energian tuotanto ligniittiä, eli ruskohiiltä, joka on se kaikkein likaisin, hirvein muoto, millä voi tehdä energiaa. Saksa on ihan, siis se ensimmäinen on se, että niitä ydinvoimaloita ruvettaisiin potkimaan. Niistä aika monet on toimintakykyisiä kuitenkin. Niin pieni kunnostus, pieni refurbismentti ja takaisin käyntiin. Ei sekään toisaalta. Ja sekään ei käy kädenkäänteessä, mutta se on muutama vuoden eikä sekään projekti. vissiin jokunen prosentti. Niillä ei ole riittävästi ydinvoimaa. Niin, että mutta et kyllähän sekin nyt vähän ottaisi. No se toi sitä perusvoimaa sinne taustalle. Ja kun Saksassa on tehty näitä isoja tuuli- ja aurinkoenergia-investointeja, mutta siinä on se ongelma, että Saksassa tuulee liian vähän ja siellä ei koskaan paista aurinko. Itse asiassa toi niinku jos sä katsot niitä niinku laskelmia, että kuinka kannattavaa aurinko- ja tuulienergia Saksassa on, niin niitä ei ole montaa aluetta, missä se on. Selleen kun miettii just miten Jenkkien vaaleissa, niin republikaanit pystyy myymään tavallaan sitä, että okei, inflaatio on niinku nyt sitten demokraattien syytä ja niin poispäin. Niin AfD varmaan ottaa sitä mallia ja kampanjoi ihan samalla tavalla. Todennäköisesti, koska Italiassa se Melonin puolue teki niin. Ja ihmiset siihen niinku tavallaan sitten toteaa, että okei, nyt on energia sun muu liian kallista, että asialle pitää tehdä jotain ja nämä haluaa tehdä asialle jotain. Kun se pointti on siinä, mikä Trumpissakin oli se pointti, että kun ihmiset ei enää halua tätä business as usualia, tämä ei nyt enää toimi valtaosalle väestöä. Ja koska se ei toimi valtaosalle väestöä, niin valtaosa väestö katsoo sieltä, että 2 vaihtoehtoa. Me otetaan nämä vanhat kloonit tai nämä uudet kloonit. Ehkä nämä uudet kloonit tekee erilaisen sirkuksen kuin nämä vanhat kloonit. Otetaan nämä uudet kloonit. Ja tämä on semmoinen viljava maaperä populismille, koska ne ihmiset, jotka tavallaan ne niin kuin vakavasti otettavat poliitikot on sössineet asiat niin päin persettä. Ja kun niinku sinne niinku järkevien poliitikkojen joukkoon melkein joka puolueessa mahtuu niitä aivan täysin naurettavia. Että niinku jokaista Osmo Soininvaaraa kohti on tyyliin 2 Maria Ohisaloa. Osmo Soininvaara helvetin skarppi, todella huipputason talouspoliitikko. Maria Ohisalo, tyhjä kumiseva vitu rumpu. Tai jokaista Atte Harjannetta kohden, tai jokaista Jyrki Kasvia kohden, tai jokaista niinku, en mä tiedä ketään niinku ottaisi. Ja siis kun viimeksi puhuttiin niistä valtionmiehistä, ja mä mainitsin ne Huhtasaaren ja Marinin, mutta voidaan ihan yhtä hyvin ottaa Orpo ja
nämä, ketä tässä nykyhallituksessa nämä ministerit on, en mä nyt nimiä muista, kun ne on niin harmaita hahmoja, niin ei niistä kukaan pääse niin kuin sinne päinkään semmoisen, niin kuin, että niistä tulisi millään tavalla muistettavia valtiomiehiä. Et, niin kuin, jos niiden nimi ei muista silloin, kun ne on vallassa, niin ei niitä nyt muista sen, kun ne on sieltä lähtenyt poiskaan. Niin kuin, no voi olla myös, että seuraa tarpeeksi suomalaista politiikkaakin. Niin, se on täysin mahdollista, mutta nämä niin kuin, ei millään tavalla tämän hallituksen touhu ole niin kuin vakuuttanut. Se, että ne nosti arvonlisäveroa, ne on nostanut makeisveroa ja tupakkaveroa, no nämä arvonlisävero oli rohkea veto. Siis, ja mä pidän sitä parempana vetona kuin ton tuloverotuksen kiristämistä, koska arvonlisävero itse asiassa aidosti on aika niin kuin tasa-arvoinen vero, kun se osuu myös niin kuin, ja oikeastaan mitä rikkaammat ostaa kalliimpia juttuja, joten se oikeastaan osuu enemmän niihin tietyllä tavalla. Mutta se on tasavero. Niin se oli musta niinku rohkea veto, että ne lähti sen tekemään. Hyvä kysymys, mitä se tekee nämä valtionapujen leikkaukset sitten meidän niinku kolmannelle sektorille. Niitä on aika paljon kolmas sektori korjaa sillä, että haetaan EU-projekteja. Ja sitten se on sitä rahaa, minkä Suomi on maksanut EU, palautuu meille aluepoliittisena kehitysrahana, joka menee meidän yhdistyksille, jotka hakee sen niin ei pelkästään yhdistyksen, on siinä yliopistot ja ammattikorkeakoulut ja erinäiset maakunnalliset kehittämisyhtiöt ja muut sellaiset, jotka sitä hakee. Mutta se tulee kuitenkin tietyllä tavalla. Ja sitten kun se tulee takaisin Suomeen, se tulee korvamerkittynä vihreäseen siirtymään eri tavoilla. Eli silloin niiden toimien pitää olla piiperrystä jossain määrin. Ja onneksi se nyt voi tehdä niinku aitoa kestävää kehitystäkin, kun niinku vielä toistaiseksi kukaan ei ole ainakaan pistänyt rahahanoja kiinni meikän tekemiseltä. Mutta että joo, voisi alkaa finalisoimaan tämän. Joo, ehkä tässä nyt ei ihan tarpeeksi kyllä tullut sitä, mitä maailmassa tulee tapahtuu meininkiin, mutta me varmaan kyllä jossain viimeistään niin kuin kauden päätösjaksossa sitten taas maalaillaan kesän osalta. Joo. Sitä, mitä tulee tapahtuu. Mutta seuratkaa niitä Saksan tilannetta. Ja nyt tämä viimeisin, kun Elon Musk on päättänyt ratkaista kaikki maailman ongelmat, niin olet varmaan huomannut, tämä viimeisin sohaisu tähän Britannian lasten laajan lasten hyväksikäyttövyyhtiin, mikä siellä on ollut vuosikymmeniä. Ja tässä on niin kuin sanottava, että kyllä tämä tietyllä tavalla myös niin kuin muistuttaa sitä, mikä tapahtui sitten taas katolisissa maissa muutama vuosikymmen aikaisemmin. Nekin oli aika laajoja ja aika pitkään kestäneitä hyväksikäyttöä. Ja nimenomaan lapsiin kohdistuneita hyväksikäyttötapauksia. Tässä siis kyse on taas niin kuin lähinnä Pakistanista, Afganista, Bangladesista tulevien siirtolaisten ringeistä, jossa ne niin kuin, käytännössä ne myy niitä nuoria tyttöjä toisilleen. Et se on niin kuin ihmiskauppaa kantaväestön nuorilla. Nuorimmat on ollut jotain 12-vuotiaita. Ja ne tarinat on aika synkkiä, että jos rupeatte niihin tutustumaan, niin se on. Ja sitten toisaalta sen jälkeen, jos kuuntelee, mitä Britannian niin kuin valtaa pitävät asiasta sanoo, niin se kuulostaa hyvin, niin kuin, hyvin pitkälti cover-upilta. Ja se on jännää, että niin kuin Tommy Robinson, joka on tosi pitkään näistä asioista puhunut, joka on tosi pitkään saanut semmoisen niin kuin äärioikeistolaisen niin kuin rasistileimakirveen otsaansa. No se siitä jossain määrin ollutkin. No, jos se on ainoastaan kriittinen niin kuin islamia kohtaan, eikä niin kuin ketään muita vähemmistöjä kohtaan millään tavalla. Ei, mutta siis selle, että ja kun ne kaikki muut vähemmistöt valittaa niistä muslimeista myös. Joo, mutta tavallaan se Robinsonhan on niin kuin kuitenkin niin kuin sanotaan deradikalisoitunut, että se on tullut sieltä. Joo, pahimmista niin kuin ajoista. Niin. Ajoista niin kuin sillä on retoriikka lieventynyt. Toki niin kuin, kun se on huomannut varmaan myös, että se ei mene läpi se. Mutta siellä Britanniassa tuohon vaikuttaa tosi pitkälti taas luokkaerot, että ne on semmoinen,
koska siellä hallitseva luokka niin voimakkaasti on niin kuin Britanniassa on tutkimusten mukaan 7 sosiaaliluokkaa, niin ne hallitsevat luokat on sieltä 3 ylimmästä. Ja sitten taas nämä, joita hyväksikäytetään sieltä 3 alimmasta ja keskiluokkaa on siinä välissä. Et, kun ne on työväenluokkaisia, niin se on vähän sellainen, että ne on nyt vaan työväenluokkaisia. Mutta saa nähdä nyt, että mitä tää tästäkin tulee, ja siis se, että ei ole mitenkään niin kuin jäänyt, siis Suomessahan oli Oulussa ja se yksinkin, mikä jäi kiinni täällä. Täällä siihen sitä puututtiin. Kun siis siellähän se on pitkälti ollut sitä, että rasismileiman pelosta ei ole uskallettu puuttua. Joo. Ja monikulttuurisuuden semmoisen illuusion ylläpitämiseksi. Niitä on ollut, no se Kölnin uuden vuoden tapahtumat vuoden, vai 2 vuoden takaa, jos muistat, kun niin kuin isot muslimimiesjoukot vaan pyöri niin kuin kaduilla etsien naisia. Ja poliisi ei saa niitä kuriin ja muuta. Vienissä paljastui vastaavia tapauksia kanssa. Eli tämä ei ole mitenkään ihmeellistä. Ja sitten kun katsoo, ja nyt tänä jouluna, kun oli ne joulumarkkinoiden niin kuin häirinnät, mitä muslimit teki Saksassa. Sitten kun katsoo Puolaa, jonne ei oteta muslimisiirtolaisia, tai Unkari, jonne ei oteta muslimisiirtolaisia, siellä meni joulumarkkinat oikein rauhallisesti. Kas kummaa. Eli tässä on sellainen tilanne, mikä tulee niin kuin käristymään vääjäämättä. Ja se just, että koska nämä avoimet rajat on tehnyt sen, että meillä on tullut liian lyhyessä ajassa liian paljon siirtolaisia, joiden niin kuin, jotka on saanut liikaa sosiaalietuja, niin se on tehnyt semmoisen, ja sen lisäksi kun niitä sanotaan, että no ei niitä nyt, pahimmillaan se on ollut sitä niin kuin Saksassa, katsottiin lieventäväksi asianhaaraksi joukkoraiskaustapauksessa se, että ne tekijät tuli maasta, jossa ne ei ymmärrä, että naisilla on sellaisia oikeuksia niin kuin pukeutua minihameseen. Niin se on lieventävä seikka, niin saa pienemmän tuomion. Tässä kohtaa, niin kuin, tiedätkö, kun se wokeismi menee näin yli, niin jossain vaiheessa siitä tulee vastareaktio. Ja se on ongelma, niin kuin mä sanoin, että ne nykyiset kloonit korvataan niillä uusilla klooneilla. Ne on kaikki niitä vitun pellejä kuitenkin. Joo. Ne on vaan erilaisia pellejä. Ja se, että se oikeisto ei välttämättä tule semmoinen niinku maahanmuuttokriittinen oikeisto ei välttämättä tule korjaa tätä ongelmaa ollenkaan. Ainakaan niin, että siinä olisi mitään järkeä siinä niiden korjaamisessa. Ja niinku kukaan ei tunnu haluavan puhua näistä asioista niiden oikealla nimillä. Joka sitten johtaa siihen tilanteeseen, että meillä on 2 puolta, jotka puhuu niistä eri sanoilla. Ja palataan taas siihen oikeastaan vasemmiston valheet podcastin jaksoon. Molemmat puolet vaan ajaa omaan porukkansa etua. Ja hyvin kapean pienen porukan etua loppupeleissä vielä. Yes. Ehkä tämä tämmöiseksi loppuräntiksi tähän. Puhuttiin monesta asiasta. Puhuttiin näistä, niin mitä meidän katsojat ja kuulijat on mieltä? Oliko näissä meidän pohdinnoissa jotain järkeä? Oletteko te huomannut? Aika monet teistä on meidän ikäisiä todennäköisesti kantaväestöön kuuluvia miehiä. Sitä meillä ei tilastot kerro, että kuulutteko kantaväestöön, mutta meidän ikäisiä teistä suurin osa on siinä suunnilleen samassa haarukassa. Mitä te olette nähneet? Onko tämä teidän mielestä niin kuin realistista, mitä tälle on käynyt? Mitä te näette, että näissä tilanteissa tulee käymään? Voiko Ukrainalle päätyä hyvin? Kertokaa meille, pistäkää kommenttia. Muistakaa, että me vastataan kaikkiin kommentteihin meidän kauden päätösjaksossa, ja jos tulee hyviä ehdotuksia myös jaksoihin ja muihin, me on tähän mennessä täytetty kaikki suorat jaksotoiveet, mitä meillä on ollut. Mä tiedän, että siellä on itse yksi kommentti, jossa vähän on toivottu sellaista rivien välistä yhtä jaksoa lisää, pitää jossain vaiheessa ehkä toteuttaa sekin. Ja tosiaan niin laikatkaa, shareatkaa kaikkea kivaa ja mukavaa ja hyvää, ja tässä vaiheessa varmaan voidaan toivotella hyvää vuorokauden ajan jatkoa kaikille. Yes, kiitos. Moi!